Hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa Kaupunkien aika-verkkotilaisuuteen. Minä olen Paava Lybeck ja seuraavien tuntien aikana kurkistamme kaupunkikehittämisen tulevaisuuteen. Tapahtuman järjestää 6 suurimman kaupungin yhteinen 6-aika-strategia, jossa on yhdistetty liiketoiminnan kehitys, innovaatiot ja kaupunkien kehittäminen kohti hiilineutraaliutta. Aloitamme aivan tuota pikaa, mutta aluksi Timo Brass Band. Näin podcastiin Kaupunkien aika-tapahtuma käyntiin. Timo Brass Band on Esa-Pekka Tupalan muutama vuosi sitten perustama hulvaton puhallin orkesteri ja he viihdyttävät meitä tänään keskustelujen lomassa. Heidän esityksensä on tietenkin nauhoitettu etukäteen, jotta turvaetäisyydet pysyisivät keskenään. He ovat kuin yhtä perhettä. Mutta tänään tosiaan puhutaan kaupunkikehittämisen tulevaisuudessa. Mainitsin tuossa aiemmin 6 suurimman kaupungin yhteistyön. Mistä siinä on kyse? Lyhyesti 6-aika-strategia on kestävän kaupunkikehittämisen strategia, josta vastaavat maamme 6 suurinta kaupunkia. Helsinki, Espoo, Vantaa, Tampere, Turku ja Oulu. Yleensähän nämä kaupungit on nähty toistensa pahimpina kilpailijana, mutta tässä asiassa hynttyyt on lyöty yhteen ja yhteistyö on kukoistanut. Hiilineutraalisuus on pian täällä, nopeammin kuin osaamme edes kuvitella ja se on saanut toimintaan vauhtia. Tämä tilaisuus katsoo tulevaisuuteen ja ohjelmassa käsitellään kaupunkien roolia isojen ongelmien, kuten ilmastonmuutoksen ratkaisijoina, sekä tietenkin tulevaisuuden muutostarpeiden edessä. Tiedän, että siellä yleisössä ruutujen takana on paljon kaupunkikehittäjiä.
Te voitte jokainen osallistua keskusteluun viestiseinällä. Kuten huomaatte, tuolla ruudun alapuolella on viestikenttä, jonne voitte kirjoittaa kysymyksen. Tänne minulle viesti tulee tähän pädiin, kun painatte lähetä painiketta. Mutta huomatkaa, että jos katsotte tätä lähetystä koko ruudulta, viestikenttä ei näy, joten silloin täytyy ensin poistua fullscreen toiminnosta ennen kuin voi kirjoittaa puhujille kysymyksiä tai kommentteja. Kannattaa joka tapauksessa olla aktiivinen. Meillä on äärimmäisen asiantuntevat puhujat täällä tänään ja poikkeuksellisen mielenkiintoista tietoa jaossa. Aloitamme kuitenkin kutsumalla tämän päivän isännän avaamaan tapahtuman. Hän on tietenkin Kuusaika-johtoryhmän puheenjohtaja, Espoon kaupungin elinkeinopäällikkö Harri Paananen. Hyvää huomenta, Harri. Oikein hyvää huomenta. Mitä odotat erityisesti tältä päivältä? No, meillä on äärimmäisen kiinnostava kattaus, mutta pari nousee esiin. Siellä on Kaimani Santamalan Harrin esitelmä robottiajoneuvoista. Ja Sensible Foreign toiminta on tosi kiinnostavaa itselleni erityisesti, kun me ollaan tehty Espoossa niin paljon yhteistyötä heidän kanssaan. Lisäksi mainitsisin tämän meidän lopetusaiheen, eli paneelin, missä ministeri Lintilä, yliasiamies Katainen sekä sitten meidän kaupunginjohtajat keskustelee siitä, mikä tässä on tänään kaikkein tärkeintä. Eli miten tämä disruptio, missä elämme nyt, hyödynnetään, jotta päästään tulevan kehittämisen osalta uudelle asteelle. Nythän on sellainen tilanne, että kaikkien meidän rutiinit on rikottu viimeisen vuoden aikana, ja se on aina muutoksen mahdollisuus. Näinhän se on ehdottomasti. Sinä olet erikoistunut muun muassa innovaatiojohtamiseen. Minkälainen tämä Kuusaika-strategia on ollut? Joo, väittelin innovaatiojohtamisesta ja yhteiskehittämistä. Ja niinhän se on, että jos sulla on vasara, niin näet vaan nauloja. Niin. Ja itse näen tässä yhteistyötä ja yhteistyön johtamista. Eli tällaista ei ole koskaan 6 kaupungin kesken täällä tehty Suomessa, ei koskaan oikeastaan Euroopassakaan. Mainitsit, että ollaan aikaisemmin oltu vähän niin kuin kilpailijoita, mutta tässä nähdään, että me olemme itse asiassa kilpailussa muita maita, muita kaupunkikeskuksia vastaan maailmalla, ja yhteistyö on se, millä me selvitään. Me ollaan opittu tässä valtavasti taitoja sen osalta, ja se tulee kyllä kantamaan vuosikymmeniä eteenpäin tämän instrumentin päätyttyäkin. Niin, kuvitelkaa, peräti Tampere ja Turku ovat osanneet tehdä yhteistyötä, eli aikamoinen saavutus, ja uskon, että siitä on paljon hyötyä tulevaisuudessa. Laittakaa kommentteja, mitä tahansa tulee mieleen ja kysymyksiä. Nyt annan puheenvuoron Harrille, ole hyvä. Kiitos. Hyvää huomenta kaikille katsojillemme ja tervetuloa Kaupunkien aika-tapahtumaan kaikkien kuutoskaupunkien eli Espoon, Helsingin, Vantaan, Turun, Tampereen ja Oulun puolesta. Minä olen Harri Paananen, Espoon kaupungin elinkeinopäällikkö, ja minulla on ollut kunnia toimia viimeisimmän kauden ajan Kuusaika-johtoryhmän puheenjohtajana. Takanamme on nyt yli puoli vuosikymmentä yhteiskehittämistä Suomen suurimpien kaupunkien kesken, mutta tänään katse on tulevaisuudessa ja haasteissa, jotka meidän on kyettävä yhdessä ratkemaan. Kestävän kasvun edellytykset luodaan jatkossakin kaupungeissa. Kuusaika-strategia käynnistettiin ratkomaan viheliäisiä ongelmia, ja tässä kaupungeilla on avainrooli, sillä näihin haasteisiin vastaaminen vaatii sekä holistista otetta että monenkeskeistä yhteistyötä. Kellään yksittäisellä toimijalla ei ole paitsi riittävän laajaa näkökulmaa, myöskään riittäviä resursseja esimerkiksi ilmastonmuutokseen tai väestön nopeaan ikääntymiseen vastaamiseksi. Kaupungit ovat myös ne ensimmäiset julkiset toimijat, jotka kohtaavat nämä ongelmat arjessaan. Yhdessä kaupunkien, yritysten, oppi- ja tutkimuslaitosten sekä kaupunkilaisten kanssa voimme olla ja meidän on oltava enemmän. Kaikkia tarvitaan. No, mitä olemme siis saavuttaneet ohjelman aikana? 60 hanketta, joissa on ollut mukana yli 4000 yritystä ja yli 5000 työnhakijaa. Hankkeiden kautta on kokeiltu yli 100 innovaatioalustaa ja näillä on luotu lähes 1000 uutta tuotetta ja palvelua. Näitä tuotteita ja palveluita on kokeiltu todellisissa kaupunkiympäristöissä, todellisten julkisten palvelujen yhteydestä ja todellisten kaupunkilaisten kanssa. Tuloksena on valtava määrä arjen ratkaisuja, jotka paitsi parantavat kaupunkilaisten elämää, myös tarjoavat mahdollisuuksia kestävään ja kasvavaan liiketoimintaan. Niin merkittäviä kuin Kuusaika-strategian yksittäisten hankkeiden tulokset ovatkin,
Pitäisin vielä merkittävämpänä, mitä olemme yhdessä oppineet viime vuosien aikana. Olemme nimittäin oppineet sanoittamaan haasteemme ja ratkaisumme yhteisellä kielellä, yhteiskehittämään käytännönläheisiä ja skaalattavia ratkaisuja, jotka parantavat kaupunkilaisten elämää, ja katsomaan tulevaisuuteen yhdessä. Kaupunkikehittäminen on ottanut Suomessa suuren loikan eteenpäin tämän alustan ansiosta. Meidän on huolehdittava, että instrumentin päättyessä saamamme oppi kantaa hedelmää uusilla yhteistyön areenoilla. Yhteiskehittämisen kyky on nimittäin myös keskeistä yhteisöjen resilienssille, ja tämä on fakta, jonka olemme elävästi saaneet kokea kuluneen vuoden poikkeusoloissa. Ne yhteisöt, jotka kykenevät rakentamaan vaikeissakin oloissa luottamuksen pohjalle uusia ratkaisuja, säilyvät elinvoimaisina myös tulevaisuudessa. Kuusi-aikastrategian vaikuttavuus on syntynyt siitä, että olemme työskennelleet samanaikaisesti yhteisten päämäärien eteen. Näin syvä strateginen ja operatiivinen yhteistyö on globaalistikin ainutlaatuista. Kuusi-aika on ollut Euroopassa ensimmäinen näin usean kaupungin yhteinen kehittämisohjelma. Olemme onnistuneet rikkomaan raja-aitoja, paitsi kaupunkien välillä, myös erilaisten organisaatioiden ja eri alojen asiantuntijoiden välillä. Lopputuloksena on mittava verkosto, johon kuuluu kaupunkiorganisaatioiden lisäksi kaupunkien asukkaita, yrityksiä ja asiantuntijoita tutkimus- ja koulutussektoreilta. Niinpä kiitokset kuuluvat kaikille mukana olleille, kuutoskaupungeille, yrityksille, tutkimus- ja koulutusorganisaatioille, rahoittajille, muille yhteistyötahoille ja erityisesti kaupunkilaisille. Päivän ohjelma on äärimmäisen mielenkiintoinen katsaus tulevaan ja niihin haasteisiin, joihin meillä on kunnia yhdessä pyrkiä vastaamaan. Toivotan kaikille inspiroivaa aamupäivää. Kiitos Harri Paananen. Tämä tilaisuus on osin englanninkielinen, sillä meillä on mukana myös kansainvälisiä puhuja. So let's change the language for a while. Our next speaker is an acclaimed futurist, author and global speaker. He has a background as a journalist and economist. Today he is one of Europe's leading voices on disruptive technologies, behavioral change and next generation leadership. As Kuusi-aika, he also believes that the future is not to be predicted, it is to be created. Please welcome Stefan Hyttfors. Good morning, Stefan. Thank you, Baba. How are you? Good morning. Thank you, Baba. I'm great. What a start of the morning with that Timo brass band. Those guys are wild. Yes, they are needed because it's early morning and everybody's sleeping. So, hey, where I was are a you bit now? worried about the drummer boys with the face masks doing that piece on the drumming. So, but now we're awake. Yeah, we are awake. Hey, where are you now? Are you in Stockholm or? Yes, I'm here in my home studio in Stockholm. This is where I've been for the last year, same place every day. So much for being a global speaker. Yeah, sounds very familiar for everybody. But Yes. I leave the stage for you, and it will be very interesting to hear what you have to tell us. Yeah, thank you very much. So, as you all know, we're all stuck here, but from this place, I've been all over the world. Just like today, I met different people in different industries and different cultures. So this is, pardon my Finnish, seitsemäs kaupunki, the seventh city. Cyberspace. As you can see in the program, I am a futurist, and unfortunately, that doesn't mean that I know what the future will be like. It means that I study trends and scenarios. Scenarios to me is a much better way to think about the future rather than predictions. First of all, because with scenarios, you remind people that the outcome, the future, depends on your action. Maybe you know what they say about life in lockdown. Depending on your understanding of this situation right now and your decisions, your action, you can come out of this a hunk, a monk, or a drunk.
Second, and more importantly, we cannot predict the future. Isn't that one of the key takeaways from 2020? Last year, everybody was wrong. And of course, the future is not to be predicted, it is to be created. And I know this might sound like a cliche, but to me, it's an important reminder, because success in the future is almost never about predictions. If you think of successful companies, the ones we talk about all the time, like Tesla or Amazon or Google, the reason they are successful is not because they are good at guessing. The reason they are successful is because of a true understanding of the now. What problems do we need to address and solve now? And what opportunities are there now? And if you think this sounds like never look around. The automobile industry is still making hundreds of thousands of fossil fuel cars. We see retailers, like in fashion and clothing, using resources and polluting the environment. Business models nowhere near sustainability. Or the food industry. They push and market for unhealthy lifestyles that make us sick. A future of diabetes, cancer, heart disease. So we need to remind ourselves of that. Success in the future is about a true understanding of the now. And that's not as easy as it sounds. I mean, first of all, maybe you don't like all this new stuff. Electric cars, vegan food, cryptocurrency. Acceptance is hard, especially if you have a lot to lose. You know what we learn from history? All great empires die from within. Before I move on and talk about some of today's trends, let me just say a few words about our relationship to the future. How do we think about the future? It's April now, so statistically 9 out of 10 have dropped their New Year's resolution. Not you, of course. I know you're still doing those morning exercises, but all the others, 9 out of 10 have quit already. New Year's resolutions, it's fascinating, don't you think? I mean, we truly feel that on midnight, January 1st, something totally new starts, a fresh start. So we promise to change things and change our behaviors. And even if we don't manage to follow through more than 2 or 3 months, we can learn from this. We can learn how do we think about the future. It's almost always the same, more or less. We promise there will be more exercise or more time with friends or more time for hobbies or less junk food or less stress or less screen time. And these are priorities, and priorities, of course, are important. If you exercise instead of smoking, that trend will most probably affect your future. But this is also just extrapolating more or less of what we already have experienced before. And our future is not so simple. It is not just an extension. Our future is above all of what we never experienced before. You know how we sometimes talk to young people about life back in the days? When there was no internet, no smartphones, we didn't even have a color TV and they flip out, or how did you live, You can make that a futuristic exercise. Instead of explaining how life used to be to the ones alive today, you can explain life today to people who used to live a long time ago. That way, you will sort of become the future. So let's imagine bringing a person here from 1,000 years let's bring back a Viking. Now, can you please explain something ordinary, like a smartphone, to this here Viking? Remember now, he don't know what the internet is. He don't understand if you use words like camera or GPS. This guy don't even know what a good old telephone is. That gap, the gap between you and the Viking, the gap we go to museums to experience, that gap, of course, is the same between us and the museums of the future. And the future museums are constantly being filled. It's like a steady stream of smartphones and coronaviruses and cryptocurrencies and sex robots and incomprehensible news and innovations and crises. I refer to them as decisive moments. And I want you to think of them like if we were in a museum with fascination and interest, but without judging if it's good or bad. Decisive moments, they have this one thing in common. When they suddenly appear, it will never go back. It will never be the same again. We're on a new course now.
Once you have learned what a smartphone is, or once you do understand what a coronavirus means, you cannot unlearn it. So we start to talk about a new normal. It means the old normal will never again be normal. So that means we should stop talking about the world after COVID-19, and we need to think much more about the world with COVID-19. And in this world with COVID-19, yes, it's fair to say that everything has changed in just 1 year. But at the same time, that means nothing has changed. I mean, think about it. We were talking about disruption for so long now. I know it was always the story of technology, digitalization of robots and artificial intelligence, not a virus. But here we are. And just like with any other decisive moment in history, there is a lot of suffering because many are losing and many more will lose a lot. So we need collaboration, we need empathy, but many losers also means new winners, new opportunities. And this is why we also need to think of decisive moments without judgment. Decisive moments are exciting moments. Andy Grove, one of the founders of the company Intel, he said like this famously, bad companies are destroyed by a crisis. Good companies survive a crisis. Great companies are defined by a crisis. And you have experienced this many times before. You can think of other decisive moments in your life, like 9/11 or the financial crisis 12 years ago, or the internet. Think about that. Think about the world before the internet and then the world with the internet. Think of all the opportunities that came due to the fact that we are living in a world with the internet. And then think of all the problems, all the jobs lost, all the bankrupted companies, industries struggling, because we are living in a world with the internet. So let's jump in and talk a little bit about the now. First of all, we need to acknowledge the fact that it is faster. Our time is defined by an increased speed of change. The life you live and the skills you need is very different compared to your grandparents or even your parents. And this is why in the beginning that our future is not so simple. It's not just more or less of what we have experienced already. Our future is defined by things we never experienced. In business, for example, it's quite obvious if you study the lifespan of leading companies. For how long do they manage to stay up in top? And as you know, that lifespan is shorter and shorter and shorter. The average time on the S&P 500, for instance, was more than 60 years back in the 50s. And today that's down to 18 years. In just 10 years' time, 7 out of 10 companies on the S&P 500 today will no longer be there. 7 out of 10. They will be replaced. But by whom? Well, then we have to take a look in that future museum and maybe check one of these out. The growing number of unicorn companies, currently more than 450 of them. Privately held startups valued at $1 billion or more already. So we shouldn't talk about change in general, but focus much more on speed. And a virus, well, any health problem is a great example of this, because of course we wouldn't have a problem with a virus if it spread slowly. Just like we would act faster to combat climate change if the impact of it was faster. So slow can be as problematic as fast, but change is never the problem. Speed is. And of course, if the speed is increasing, that the now, the present moment I told you to focus on, it's a moving target. But there are some solid foundations. There are 3 mega trends that can give us some guidance. And when I say mega, that means macro and global. So it doesn't matter what you do or where you live. These trends will change life for all of us. Number 1 is nature. Nature says, well, we must change. And one way to illustrate this problem is to show you this here graph. Here you can see GDP per capita, 2,000 years of human evolution. Well, as you can see, it's like 1,700 something years of no evolution at all. Life didn't change between generations. So experience was everything.
If you know how to light a fire when it's wet outside, or if you know how to hunt for food, that knowledge is very valuable to the next generation. So you need to pass it on. And then in the last 250 years, boom, we had so much economic growth. So life today is something totally different from just 1 or 2 generations ago. Up here in the Nordics, we need only 4 days of work to create the same amount of human well-being that poor Viking had to work a full year to accomplish. That's the result of 2 years of economic growth. But then we also have to ask ourselves, how? How did this happen so fast? Are we so much more intelligent today? And as you know, there is a really simple explanation to how we got it all so fast. We came up with this magical quick fix to burn fossil fuels. 300 million years of energy stored in the ground, and if we just dig it up and light it on fire, we can have everything, anything we ever wish for right now. And the price we have to pay is not a worn-out body, it's CO2 emissions. And the probable scenario as a result of this right now is a climate change in a speed we never experienced before. So we can count on rising sea levels, extreme weather, wildfires, all these things. I don't need to tell you all the problems we're facing in the coming decades, but I should remind you that this is not about how to save the planet. That's a weird misconception. Planet Earth don't care if it's hot or cold, if we can grow enough food, or if we can live in coastal cities. This is about us. For how long are we going to be on this planet? And how will that future look like? Up until now, our ecosystems, nature and animals, have struggled hard to survive human beings. And now there are so many tipping points telling us that from now on, human beings will struggle to adapt to all the change that nature us. And this pandemic serves as a great reminder of how small we are in relation to nature. But again, the outcome depends on our action, and 2020 also marked a tipping point in our attitudes. Climate risk is now investment risk, so money is shifting away from brown towards green, and in the business world, this is everywhere. Not because Wall Street is the home of environmentalists all of a sudden, but because of new opportunities. From brown to green is just like from analog to digital. Suddenly we can create so much more with so much less. Like solar energy, the price point on solar energy is down 90% in just 10 years. Wind power, half the price, same time span. Right now, 8 out of 10 planned coal power plants in Southeast Asia are put on hold. This is already looking like a new arms race. China is there, India is there, EU, the US is back. When I think of climate change, I think of jobs. These are the words of the American President Biden. Another example of this is last year in August, we saw the news of how Dow Jones dropped ExxonMobil from their index. One of the world's largest oil and gas companies, after 92 years up on top. Move aside. Make room for a tech company. And like a sign of the times, just a couple of months later, Elon Musk was #1 as the world's richest person. These are just examples. There is no doubt that the future wealth and power is in technologies for renewable energy, since the alternative scenario would mean the end of economic growth. Back to living life like Vikings. The second reason for disruption is attitudes. Maybe you remember The Greatest Generation. That's the story of men and women who were born in the beginning of the 20th century, the ones who grew up during the World Wars and Depression years. And The Greatest Generation is a term from a book by Tom Brokaw, the American journalist. He wrote like this: "These men and women fought not for fame and recognition, but because it was the right thing to do." And maybe that's exactly what we see again, a backlash to the attention-seeking Instagram generation of hyper-consumers who fight only for fame and recognition, all the way from The Greatest Generation and back again to Greta's generation. And of course, I'm just not talking about the person Greta Thunberg, I'm talking about Gen Z. And then the next one, Gen Alpha. Want change. They decide where to work, what to buy, what brands to consume, who to vote for, based on priorities and values that are very different compared to older generations. And remember, it doesn't matter so much what you think of these new values. This is the now,
So you need to accept and understand. One of the interesting aspects is the size of this new generation. 32% of the world population is born in the 21st century. 32%. This is the new boomer generation. So whatever you do, don't underestimate the amount of change we are facing because of new attitudes. So we must change. A new generation won't change. And number 3, of course, is technology. With technology, we can change. We can do things today that, they weren't possible just yesterday. Like the backdrop here. This is the operating system of a self-driving car. This is fascinating, don't you think? Maybe a bit scary too. I mean, is it really safe to hand over the wheels to a machine? And just when you ask yourself that question, another one is obvious, because honestly, this is not what I see when I drive. I don't do all this. So maybe the question we need to ask is it really safe to let us drive the car? Should humans be allowed to drive the car, and for how long? This is not just about cars. Remember, we have been talking about digitalization for so long now. Everything should have an E in front of it. E as in electronics. So we have email, e-books, e-commerce. And right now, as we speak, the tech companies are on the move again. This time it's from E to A, as in automated. So everything, not only cars, will be automated. E-commerce is transforming into A-commerce. Algorithms who know you better than you know yourself and work 24/7, not only to give you the best offers, but to predict your future desires and decisions. And then to use those predictions to adjust everything in the back end. Predictive sales analytics, that means that the online store will tell you what to buy before you even knew you wanted it. And then delivery will be waiting outside your door, waiting for you just to click the buy button and confirm. We're entering a world right now where everyone and everything is connected. And then on top of connectivity, we will have technologies like facial recognition, emotion AI. Emotion AI, that means technology will start to understand your emotions. In just 2 years' time, your device, like your phone or your watch or your glasses maybe, will have emotion AI capabilities. So your device will know if you are sad or angry or happy or excited. Managers will face employees that come in and quit their jobs because the watch tells them it's time. Look here, this is what happens every Monday morning when I meet you. It's serious stuff. I will lose 5 years of my life if I don't leave you. Sorry. This is the health tech revolution. It's about information from our inside, not just the outside world anymore. Technologies that can help us to understand more about our physical and mental health. And these technologies, they will connect all the dots of our lifestyle to give us more knowledge about how we are and why. The shift here from manual to automatic is most probably as profound as the shift from analog to digital. And on like this as goes. The future is like this. Hopefully not new pandemics, but this is the future. A steady change. Because nature says we must. Next generation says we want. And technology says we can. And in this world where uncertainty is the only certainty, we often talk about being adaptable and agile. But I believe there is one more level. You can develop a culture where people actually enjoy uncertainty. Just like students or entrepreneurs, we wake up in the morning happy and eager to learn. It's amazing that we are alive in times of so much new to explore. Success in a global borderless network society will be all about interaction and collaboration. And the key to that is trust. So a 21st century smart city is not so much about cement, concrete. It's a construction of trust. Remember, there is this 7th city. We can travel anywhere. We can work anywhere. We can do our shopping anywhere. We can raise kids anywhere. There will always be too many options and too much information. And we know uncertainty is the only certainty. So we will choose based on trust. That's the next normal. I wish you the best of luck. Kiitos.
Kiitos, tack så mycket. Thank you, Stefan Hyttfors. This is so interesting. I could listen to you forever, but we have some questions to you from the audience. Actually, we have a very, very active audience, which is I'm very happy about that. But let's start with a philosophical question. Petra is asking, does understanding the present mean accepting it? I would say yes, in a short answer. And that is a provocative answer because I just gave you an example of Greta Thunberg in Generation Z. I think Greta Thunberg she is the example of why you need to accept the future. Acceptance means that you accept the reality as it is. You don't want to, talk about something that is not true. So you accept it. This is how hard it is. This is the problem. This is what we need to address right now. Acceptance, however, doesn't need it, in my mind at least, doesn't mean that you accept that we will just go along. We will accept to live in this. In Greta's vision, we will have to change our behaviors because we have to accept that this is the problem we're in. The problem to me is the opposite. The problem is that we often don't accept reality as it is. So if I tell a banker right now that maybe you need to accept the fact that people trust in Bitcoin more than in the US dollar, then a banker might be provoked and say, no, that's not reality. Well, check the trend right now. And the trend, as it looks right now, to me at least, it looks like people are sort of going into cryptocurrency and out of fiat currency. So that means that you need to accept that they trust the new thing more than the old thing. So I hope, Petra, understand the way I think of acceptance. Acceptance don't mean that you have to accept that we can't do anything about it. But acceptance means that you have to accept reality as it is. Yes, and adapt ourselves to the reality, of course. Päivi is saying change is not a problem, speed is. What do you think about that? Yeah, that was one of the points I was trying to make, that we talk so much about change all the time. You hear people say that change is hard. We don't like change and things. I don't believe in that. I think one of our best, as human beings, one of our best features is the ability to adapt to change. That's why we're here today. So we are very good at change. And if you don't believe me, just go into your photo library and look for a 10-year-old photograph of yourself, and you will see you are great at change. You have changed tremendously over 10 years. The problem focus more on is the speed of change. So if you run a taxi business, and I tell you that in the future we might have self-driving cars, that is not so dramatic depending on the speed. So if you realize that the cars will be self-driving tomorrow, then the change is dramatic because then everybody will be out of a job tomorrow. But if this will happen during a course of 10 years, that's the speed of change. So you have 10 years to adapt to this change and come up with new business models and new plans for how to adapt to this new reality. So we should focus on speed, not change in itself. Yes, of course, that's so true. We have time for a couple of questions still. So next question to you, how would you turn thinking about future into action towards them? To me, it's quite simple. I truly believe that you can only make sure to take responsibility for yourself. So instead of thinking about what others should change, you should always think about what you can change and how you can be the source, maybe, or the inspiration for change. So many people spend a lot of time thinking about what others should do better or different. And I don't think you have 1 minute to think about what others should do different, because you can always be a better person yourself. So to me, it's quite obvious that think about change and then act accordingly. And if you act in a way that is successful, people in your surrounding will be inspired and they will think, why does he look so happy? Or why is she so successful? And then they will start to follow. So you will be the start of the change. So be the change you want to see.
One more question. This is actually quite interesting. How do you create trust in the age of global and local uncertainty? Yeah, and that's a very complex question. I mean, we have seen right now, for instance, in politics, we have a polarized world. We can see a lot of examples of this also in the business society, where people, especially young people, actually start to trust brands for different kind of brand stories. So, excuse me, there is not one simple answer to this. There will be many ways to keep in your community, and you will see people that choose sides. You will see brands that choose sides. You will see that when price and quality is no longer anything you can use to compete, we will start to create attraction in different ways, and you will see many companies and many brands that decide to pick a side. So maybe your brand, maybe your company is making, I don't know, automobile tires. And that used to be a business where you only competed with price and quality. But maybe in the next phase, you will start to compete by talking about politics or change that you want to see in society. And people will start to love and hate your brand, depending on what people trust themselves. So it's much scarier, because as a leader, you will have to pick sides. And when you pick, you will get loyalty and followers and love, but you will also probably get the ones who don't like you so much because they don't agree with you. So it's not like you can do this and count on everybody trusting you. We have one question left for you from Kai. How do you define the truth, and how do you qualify it for your basic status of the new now situation? Oh, that's a huge. How do I define? You have truth? 1 minute left. Yeah, I guess in that case, the only definition to me of the truth, that will be my perception of whatever I feel is truth. So when I close my eyes and breathe and think and meditate, or then I might have an epiphany, or I might have a realization. But obviously my truth is not everybody's truth. So it's a great question, because if we think of it, we also realize that there isn't one truth. I mean, you could argue that climate change doesn't matter, because it doesn't matter if humanity lives. It doesn't matter if planet Earth exists. I mean, if you think of the universe as a big thing where this is just a piece of grain, it doesn't matter, and nothing we do matters. So agree, there is not a simple way to describe the truth, but you have to be true to yourself. And if you're true to yourself, then I think that, then you're living at least according to what you're saying. So it's a hard question. It is, but it's very important that we think about what the truth is for us, for example, in this very complicated world right now. So it's a good question. Yeah, and also yes, and also challenge ourselves so that we can. We can understand that what we believe to be true might actually have been wrong, and I have to be able to admit that. Yes. So thank you, Stefan, for sharing this precious moment with us today. Very, very inspiring speech. And we have a lot of questions still here, but we are continuing now. Thank you. Have a nice day. Pleasure. Have a good day. Yeah, have a good day. Bye-bye. Kaupungeissa liikkumisen haasteet ovat yleensä hyvin laajoja ja niiden ratkaisemiseksi tarvitaan tietenkin laaja-alaista yhteistyötä ja uusia ekosysteemejä. Seuraava puhujamme on Sensible4-yrityksen toimitusjohtaja ja perustajajäsen. Firma on suomalainen itseajaviin autoihin ja niiden ohjelmistokehitykseen keskittyvä yritys, joka perustettiin 6 aika Sohjoa-hankkeen pohjalta. Sensible4 on tehnyt kansainvälisesti yhteistyötä esimerkiksi japanilaisen design-yritys Muchin kanssa. Kuulostaa erittäin mielenkiintoiselta. Toivotetaan tervetulleeksi Harri Santamala. Hyvää huomenta. Missä päin maailmaa olet, Harri?
Huomenta. Mulla ei kotona ole näin hienoa studiota, eli olen meidän toimistossa Espoon Leppävaarassa. Millä kuljet työmatkasi vai teet sä koko ajan töitä kotoa? Nyt sä oot siis työpaikalla, mutta... 2019 mä myin oman autoni ja siirryin Vimin asiakkaaksi. Ja sitten tietysti kun COVID iski, niin joutui ottaa vähän takaisin, että nyt viime keväänä hommasin sähköauton, jolla sitten työmatka kuljetaan, kunnes tämä meidän ratkaisut ja tämä pandemia on sitten niin kuin ratkaisut markkinoilla ja pandemia selätetty. Kuulostaa hyvältä, mutta nyt siis vähän puhutaan enemmän tämmöisestä robotiikasta ja itseohjautuvista autoista. Annan puheenvuoron sinulle, ole hyvä. Kiitoksia. Tosi makea olla täällä tänään. Mä oon ollut näissä kuusaikakuvioissa jossain määrin tavalla tai toisella mukana vuodesta 2015, jolloin mä aloin valmistelemaan Metropolian ammattikorkeakoulussa tätä Sohjo-hanketta, mistä tämäkin firma sitten syntyi. Ja kun mua pyydettiin tänne tuossa noin vuodenvaihteessa mukaan, niin ei mennyt kovin monta sekuntia ennen kuin vastasin, että joo, ilman muuta, koska mä itse niin kuin uskon tosi vahvasti semmoiseen niin kuin public-private people-yhteistyöhön ja siihen, mitä kaikkea se pystyy viemään eteenpäin ja antamaan niin kuin jokaiselle osapuolelle tämmöisissä yhteistöissä. Sensible Ford tuli pikkasen esiteltyäkin. Me ollaan siis softafirma Espoossa ja meidän tuote on itseajavien autojen järjestelmä, mutta me ei tavoitella sillä yksityisautoja tai edes robottitakseja, vaan meillä koko homman keskiössä on jaettu liikkuminen ja erityisesti tietysti julkinen liikkuminen ja se meidän ratkaisu on tämmöiseen last mile käyttöön oleva softa ja me myydään sitä auton valmistajille ja joskus niiden toimittajille ja asiakkaita on sitten pääasiassa EU:ssa ja Japanissa ja ehkä tietysti se suurin ja komein on Toyota, jonka kanssa tehdään yhteistyötä. Yritys on perustettu 2017 ja meitä alkaa olla 100 töissä ja tänä vuonna on sitten tarkoitus jatkaa kovaa kasvua tästä on tarkoitus rakentaa sitten seuraava kun ollaan startup, niin puhutaan startup-termeistä unicorn ja tehdä sitten tästä jo pysyvä muutos ja saada aikaiseksi se meidän missio, tai olla edesauttamassa sitä meidän missiota, että saadaan jaetuista itseajavista ajoneuvoista valtavirtaa. Ja tietysti mikä se meidän niin kuin kova osaamiskulma on, tulemme Suomesta. Tässä on takana ulkomobiilirobotiikan tutkimusta vuodesta 1985, jota on tehty Aalto-yliopistossa tai sen edeltäjässä. Ja tämä tutkimus, mietitään, että Suomessa tehdään ulkomobiilirobotiikkaa. No, te kaikki tiedätte, minkälainen sää meillä on täällä, niin sä et ikinä tiedä, että sataako tänään kissoja vai koiria. Ja jos sä haluat, että ne robotit pystyy semmoisessa ympäristössä toimimaan, niin sun täytyy tietysti kehittää ratkaisuja, jotka sietää sitä huonoa säätä. Ja 2016, kun tämä itse ajavien autojen hype oli kovimmillaan, niin me huomattiin, että tämä on ihan oikeasti iso ongelma ja meillä on ratkaisu siihen ongelmaan. Ja siitä tavallaan niin kun lähdettiin tätä rakentamaan. Mutta miten tämä oikeasti sai alkunsa sitten, niin mä olin itse 2015, kun olin Metropolian ammattikorkeakoulussa, menin viime metreillä mukaan. Siellä oli tämmöinen EU-hanke City Mobile 2, jossa nämä kuvan bussit ajoi Vantaan kivistössä ja siitä sitten innostuttiin ja lähdettiin rakentamaan tämmöistä kuviota Helsingin, Espoon ja Tampereen kanssa, jossa näitä busseja tuotiin Suomeen osana tämmöistä Sohjo-hanketta, jonka tarkoituksena oli synnyttää uutta liiketoimintaa ja toisaalta viedä tätä liikkumisympäristöä eteenpäin. Mä en siinä vaiheessa tiennyt enkä tajunnut, että itse olisin sitä uutta liiketoimintaa näinkin aktiivisesti synnyttämässä, mutta kun tämä lähti käsistä, kiitos hyvän näkyvyyden ja yhteistyön, mitä me saatiin heti alkuun kaupunkien ja muiden toimijoiden kanssa, niin sit aika nopeasti mä hyppäsin hankkeesta pois ja pistettiin yritys Sensible Ford pystyyn.
Ja tämän pohjalta me on myös jatkettu tätä niin kuin public-private people-yhteistyötä itse asiassa melkein kaikkien näiden 6 aikakaupungin kanssa eri hanke tai muita tapoja käyttäen, mutta nyt mulla ei aikaa kuin käydä yksi, joka on sitten Helsingin kanssa tehty Fabulous-hanke. Ja miksi se oli todella makea hanke, niin siihen on montakin syytä, mutta siinä tämä oli EU-hanke, jota Helsinki veti, ja siinä tehtiin tämmöinen esikaupallinen hankinta last mile sukkulabussipalveluiden osalta, ja me oltiin sitten yksi toimittajista, ja ehkä meidän kannalta niin kuin hienoin tilaisuus oli viime keväänä, kun ajettiin Espoon Pasilassa näiden bussien kanssa. Siinä oli toki tarkoitus olla messukeskuksessa iso kansainvälinen autoalan tai älyliikennekonferenssi, mutta arvan, että mitä sille kävi. Mutta me kuitenkin päästiin sitten pitämään covidista huolimatta tämä pilotti ja tehtiin toinen sitten vielä Norjassakin tässä noin vuodenvaihteessa. Ja mitä nyt on sitten saatu vietyä eteenpäin ja mitkä lähti tästä 6-aikayhteistyöstä, niin nyt mennään kansainvälisesti ja mennään kovaa. Tällä hetkellä meillä on samantyyppinen yhteistyö käynnissä Oslon alueella, missä Ruter on ikään kuin paikallinen HSL, ja siellä on sitten bussioperaattori Holo, Toyota ja me softatoimittajana, ja tässä toimitaan ihan tämmöisessä samankaltaisessa niin kuin, yhteistyökehyksessä, jonka tarkoituksena on sitten toteuttaa Ruterin strategiaa siitä, että nämä saadaan osaksi kaupallisia palveluita lähivuosina, jossa sitten tietysti me ja Toyota ollaan vahvasti mukana. Ja mun mielestä tämä on muutenkin niin kuin, oikeasti se paras tapa toimia on kun tehdään yhdessä, koska me pystytään yhdessä sitten tunnistamaan ongelmia ja kehittämään niihin ratkaisuja ja viemään asioita eteenpäin. Tietysti tämän uuden toimialan iso haaste on se, että miten toimitaan kansainvälisesti, kun lainsäädäntö ja käytännöt on yhtä tilkkutäkkiä. Meidän ehkä suurin voitto tässä hommassa oli se, että me saatiin Norjassa käyttää suomalaisia keltaisia rekisterikilpiä. Vaikka tarvittiin ajoluvat näillä autoilla erikseen, niin saatiin käyttää suomalaisia kilpiä. Niin se oli meidän suurin tämmöinen niin kuin harmonisointivoitto tähän mennessä, mutta tietysti tämä vaatii paljon duunia. Ja toisaalta niin kuin Euroopassa on vahva autoteollisuus, mutta me ollaan, niin kuin mun nähdäkseni, me ollaan vähän jäljessä. Ja täällä on toiminta aika hajaantunut, tai ehkä se joskus samoja asioitakin toistetaan. Niin tähän meidän tulisi panostaa, että tehdään yhdessä asioita, jotka vie määrätietoisesti koko hommaa eteenpäin. Ja viimeisenä, mitä se meidän kohdalta tarkoittaa se eteenpäin vieminen, on se, että meillä on ensi vuonna meidän ensimmäinen launch tuotteille. Eka versio on nimeltä Dawn, joka ei tähtää vielä siihen, että se valottaa koko urbaanin ympäristön, vaan lähdetään keskitetysti hallituista ympäristöistä ja sitten laajennetaan softapäivityksillä vuosi vuodelta tuotteen ominaisuuksia ja toimintaa, kunnes siitä tulee sitten sitä jaetusta itseajavasta liikkumisesta totta myös valtavirrassa. Kiitos. Kiitoksia Harri. Kuulostaa tosi kiinnostavalta. Tuli mieleen se, että teidän toiminnassa tietenkin yhteistyö on avainasemassa. Mikä on sun resepti kaupunkien yhteistyön kehittämiseksi juuri tässä älyliikenteen eteenpäin viemisessä? No tietysti se ensimmäinen on varmaan se, että niin kun tulee joku pelottaman näköinen henkilö ehdottamaan, että hei, viedään tämä liikkuminen autonomiseksi ja tehdään tämmöinen yhteistyöhanke, niin lähdetään mukaan. Ja tässä saatiin tosi hyvä vastaanotto aikoinaan kaupungeilta ja tämä on ollut niin kuin merkittävä tekijä, joka vei hommia eteenpäin. Ja sitten tietysti se toinen on se, että meidän pitäisi katsoa, että tavallaan niin kuin se innovaatioyksiköt tai innovaatiotiimit ja sitten se porukka, joka vastaa siitä päivittäisestä operatiivisesta työstä, niin niiden tietysti pitää niin kuin pystyä synkkaamaan, jotta asiat aidosti menee eteenpäin, eikä tehdä vaan kokeiluja, jotka ei johda mihinkään, koska se ei tavallaan ole kenenkään kannalta sitten pitkässä juoksussa kovin järkevää.
Näinhän se on. Sä puhuit tuosta harmonisoinnista, kun se pitää aloittaa rekisterikilpien tasolta, niin millä Sensible 4 tsemppaa itseään, jotta te jaksatte jatkaa alalla, joka muuttaa tosi peruuttavanlaatuisesti kokonaan meidän kaikkien liikkumista? Kyllä se on varmaan se niin kuin, tässä me ollaan aika idealisteja, me halutaan oikeasti muuttaa maailmaa. Se on varmaan se isoin juttu. Ja sitten tietysti se ehkä se niin kuin toinen on se, että me oikein niin kuin hämmästyttiin, että kuinka käsistä tämä lähti ja kuinka nopeasti, että kuin isot autonvalmistajat, mä en saa sanoa kuin Toyota, mutta niitä on vino muitakin, niin kuin avoimesti he suhtautuu ja haluaa tehdä tämmöisen suomalaisen startupin kanssa yhteistyötä, niin se tavallaan niin kuin ruokkii sitä. Positiivinen ruokkii positiivista, niin sanoakseni. Mun mielestä tämä on erittäin hyvä kohta lopettaa, nimittäin pidetään se mielessä, että positiivinen ruokkii positiivista. Se voisi olla tämän alkutilaisuuden ensimmäinen tämmöinen muistiinpano, joka kaikki sitten pidämme mielessä tulevaisuudessa. Suuret kiitokset, Harri. Kiitos. We will continue with transport issues. Our next speaker knows everything about complex mobility situations in an urban environment. Antwerp is the second largest Belgian city and has Europe's second largest port. Like other port cities, Antwerp has often major traffic jams, major flows of commuters and cargo, and of course logistic transports among citizens and visitors. Not an easy task to solve. But to tackle this problem and to reduce motorized and road movements, the city, port and stakeholders have started to cooperate to stimulate a modal shift. And about this we will now hear more. Please welcome the Deputy Mayor of the City of Antwerp, Koen Kennis. Ivai huomenta Antwerpenista. Good morning, ladies and gentlemen. I'm Koen Kennis, Vice Mayor of the City of Antwerp and responsible for mobility. Antwerp is a pocket-sized metropole. You see some figures here. We are a big economic cluster in Flanders, the biggest one. We have the second largest petrochemical cluster of the world in our port area, and our port is the second biggest port in Europe. We are a pocket-sized metropole, and one of the issues that we also are record holder is on traffic jams. Together with Brussels, London, and Antwerp, we are always in the top 3 of traffic jams of the index, and that's not a good sign. We want to change that, and I will explain you what our policy is to change that. First thing is we have to make a shift. We have to shift perhaps from mode, so not all by the own car to our work in the morning, for instance, but also we can shift in time, not all on the same time to our work, but you can shift make some time shift, and for instance start somewhat later, end somewhat earlier or somewhat later, so that you not are on the same time. You have to move around in the city, or we can also flex work, and that's what we do today, of course, because a lot of people are working at home because of the corona crisis. And this all means that people have to have a mind shift. You have to rethink the things you are doing. The policy that we in Antwerp are following is the following one. I will explain you immediately each of those different topics. The first and most important aspect of our policy is that we users are for us central in the whole thing, and users are the one who choose, of course, how they gonna go to their destination. The user
the mode the user uses is, of course, depending on the context where he is traveling in. Does he have to do different things in his way to work? For instance, bring the children to school? Is it necessary to go to the groceries? Does he have to take a lot of things with him to work or not? All those things, is it raining or not? All these things make a difference in choosing the mode you use. And we try to help and to think together with the users how we can offer them alternatives for the car, for the own car, and let them think about this way of working, because in many cases the own car is still the easiest one, is still the classical choice people make. What we want to do is help them to choose, not oblige them to do something else, but help them to think and to rethink their way of going around in the city. The first thing that you then have to do is you have to offer also alternatives for the own car. You have to offer a lot of different possibilities to be mobile in the city, and you have to make sure also that those alternatives can be used on a very interesting, safe, comfortable, convenient way. And when we look to what we do in Antwerp, we have shared cars, also useful because perhaps you can go to work with a lot of paperwork, or a lot of documents, go to work, but when you can leave them there at the evening, you can come back with, for instance, the shared bike, or with public transport, or with a shared moped, or with a shared scooter. All those possibilities you have today in Antwerp. Even a water bus that can move you around on the River Scheldt that is flowing through Antwerp. So a lot of possibilities for people. What is also very important is when you want to put people on a bike is that you make sure, for instance, that there are safe and comfortable biking infrastructure, that it is available in your city. And that's not only the biking paths or the bike streets, but that's, for instance, also a bike parking where you can put your bike on a safe way when you are working. If you have a lot of smart choices to make, if you have a lot of things to offer, people have to choose. And the most easy way to go to work for many people is when they are at morning in front of their mirror, is to say, okay, how do I go to work? I take my car because it's in front of my house and I can park beside my workplace. But when that's not possible, that's the easiest way. But when you say, okay, no, I want to do something else, you have to be sure that it's available, that it's possible to do. And there, a lot of people have, of course, a problem. They don't have the timetables of all public transport in their head. They don't know whether there is a taxi available, yes or no, or whether there is a shared bike available, yes or no. And so we want to help them, to let them know whether those alternatives are available. And then you can go, of course, to the different applications that support those alternatives. You can go to the application of the public transport operator. You can go to the application of the shared bike operator, or you can go to the application of your shared car operator. But it's difficult. It's complex. You have to know which one you want to take. Perhaps it's much easier when you go to one application that can help you to look around and to see what is in my neighborhood, which possibilities do I have, and perhaps which chain of possibilities do I have. Is it possible to go to the nearest station with a shared bike, take the train, go to the central station, and then go the last mile with, for instance, the tram to my work? Is that possible? And how long will I be going
during that, or what is the period that I need to go then to work? Is it, will I be on time? This question is very important, and therefore we believe very strongly that mobility as a service applications, like we have now different in Antwerp, WIM, Olympus, Skipper, Transer, that they can help us. And we also built in Antwerp, as a city, what we call a smart route planner. It's the Smart Ways to Antwerp route planner that gives you also the possibility to see how you can go with different modes, so changing different modes underway, how you can go to work, how you can go from your point where you are to your destination. And it will help you to choose because it gives the different solutions that you can have and explains you what is the best one. So people have to choose. We offer them some solutions and we help them making the choice by smart solutions, by smart applications that can help them to go on an easy way their travel from home to work, for instance. Because our target is to make sure that there are less traffic jams in the city, to get off those terrible index of most of city with most traffic jams, we said, okay, when do we have those traffic jams? That's during the time when people travel from home to work and from work to home. So how can we change that? And we believe that we can change that via the employers. And via the employers, we reach out to the employees who go to work every day. And that's a start that is working via target groups, going to the targets where you want to change first. We did a lot of things for them to help them to change the mindset of those commuters from and to work and make sure that they also choose for the alternatives that are available. We help them, for instance, by creating what we call a mobilotheek. It's a lot of bicycles, subscriptions for different public transports, so that people can try out those alternatives without having the need to buy already a subscription or to buy a bike, but trying it out during a week, during 2 weeks. And then a lot of people said, 1 on 3, I said after those tryout, okay, this is something that helps. I'm going to change. I buy my bike or I take a subscription on public transport. And so we always try to look to target groups that we can let them think about their way of being mobile in the city, about their way of going, for instance, to work. The same we do for logistics, the same we do also for our inhabitants, and then we do it in certain neighborhoods where we think here we can bring change. So we go to the neighborhoods and talk with people and see what are their boundaries to change, to use other alternatives, and then trying to get the boundaries away and helping them to step over to alternatives. At the end, of course, you have to monitor, you have to evaluate whether what you are doing is also working, whether the things that you put in place is really working and has bring the change that you want. I can say you that when we look to the different figures that we now have, we have indeed a real modal shift. Less people using their own car and more people using, for instance, the bike. Very typical is that we saw that electrical bikes, speed pedelecs, have brought a big shift in the commuting, by people, and that the part of bicycles has grown very strongly. On that way that we already reached in the city of Antwerp, in the nearest by,
neighborhoods of Antwerp, the 50-50 modal split that we are aiming for, but we are aiming it for the whole region, and there we have still work in the communities around our city. So, to conclude, our policy is user-centric, and we believe that MaaS, Mobility as a Service, can help us to help people to rethink their way of being mobile in the city. We believe also that when you want to do that, you need a good underlayer, you need strong alternatives to offer to the people, because when they don't have the alternatives, it's very difficult, of course, to make them change. And to help them change, we use MaaS as a tool, and I believe that this will be the future for a lot of cities. So, thank you for your attention. Kiitos huomiostasi. Kiitos and thank you, Koen. Very well Finnish. Congratulations. Thank you. A very inspiring speech. You are doing great in Antwerp. Actually, we have some questions coming up to you, but first I'm interested to hear more about how you are motivating your citizens. You mentioned that you have cooperated with employers so that they could affect the commuting choices their employees make. Could you tell a bit more about this? What kind of cooperation have you had with employers in practice? So what is very important, I think, is that we don't believe in forcing people into a certain position or stripping them of free choice. We believe very strongly that they have to choose themselves and try to seduce them really to change their ways of being mobile in the city. And then we have to help them. And we motivate them, of course, firstly by delivering a good infrastructure, by delivering good solutions so that they have a choice, that they have the possibility to choose different modes. But also, we know that's not always easy. We believe very strongly that on a certain moment, they have to try first before they really get over it and say, okay, perhaps my car is not the best solution to commute to work. Perhaps I can go to the grocery without a car, but with my bike. So and I think the best example is with the employers. We said, okay, when we have traffic jams, it's mostly in the morning and in the evening when people go to work or go to home from the workplace. So we contacted the biggest employers in the city, and we said, okay, we want to talk with your employees. We want to discuss with them how they are commuting, and we will help them to rethink their way of commuting. So what we did is we did a scan, how many people are coming, for instance, by car to work, and we then did an analysis and said, okay, perhaps from those package of people, 60% can use also different modes, can go by bike because they are living very close to work, or can go by public transport because they have a tram line passing almost in front of their doors, and it's also passing in front of the door of the company. And we said, okay, we want to give you the opportunity to try it out and to try for a week, 2 weeks, going to work by the tram or with the e-bike or with the bike. And a lot of people said, okay, we want to try it. And I see at the end that 1 on 3 said finally, okay, when I tried it, it was indeed perhaps easier than going by car. And so they changed over, and they now are going by bike or by public transport to work. And I find it very good. And what I see also is that when some people are doing this in your workplace or in your company, a lot of other people also start thinking. So, in fact, people are
are willing to change, and the good examples also tell them this is a possibility, because the people who have changed are in most cases also the best ambassadors to get more people in this way of thinking. You are so right, Koen. We have one question from the audience. First of all, thank you for the great presentation. And then a question about the pandemic. Did the COVID-19 reduce the amount of traffic jams in Antwerp? First, with the first lockdown, we saw really a very strong drop down of traffic jams, of mobility in general. The people weren't driving to work anymore, not with a car, not with public transport, not with a bike. We saw that recreational, the bike was very interesting on that moment. A lot of people used the bike recreational. So in the weekends, some streets were packed with bikes. We had some problems even with that, but it was also very good weather. When we saw later on, when the first lockdown was finished, we saw that it was coming very strongly back, the traffic and also the commuting to work. Now it's again less impacting, but we see that we still have traffic jams in Antwerp, so there is a lot of activity. Don't forget, we have a port area, we have an industrial cluster in our city. And those companies, luckily for us, they keep on working, because we also are a very important import hub for the rest of Europe. So to get all those things in Europe, it's important that the port area, for instance, but also our industry keeps on working. And we see that, yes, we still have traffic jams. Yes, of course, nothing is changing, or actually everything is changing. You said that it is very important to change people's everyday behavior and the choices they make. How have the citizens of Antwerp reacted to this change of mindset? What we see is that when we see to the figures, we see that there is a change, and we mostly a lot of people have changed from the car as the normal mode to go to work. It is changed, and they more and more gone to bicycle, for instance. The bike is very important, and what we saw last year, or the last 2-3 years, is that the electrical bike is very popular in and around Antwerp. There were bike manufacturers who told us that on a certain moment they saw suddenly high peaks of selling electrical bikes and speed pedelecs in a certain place in Belgium, and they were looking deeper and they saw, oh, it's Antwerp, and it's probably because of the thing that we get in place around the smart ways of Antwerp, around our activity with the employers. That has changed. We saw also that a lot of companies started with leasing bikes for their employees, so people could have on a really interesting way an electrical bike or a speed pedelec to go to work, and it worked very well. I must say, I think there are thousands of people who now changed to biking. So I'm very happy with that. We also improving continuously our infrastructure for those bikers, because that's also very important. Thank you. Sounds great. Sounds really, really great. Like Kai here is saying in the chat, if you haven't tried something, you don't know what your alternative really are. And that's so true. But thank you, Koen, for sharing this moment with us today. It was very interesting to hear about your experiences in Antwerp, and I'm sure our audience got many new ideas from you as well. Thank you. It was done with pleasure, and I wish also the cities in Finland a lot of success by doing those modal shift. Yes. Thank you. Have a nice day, Koen.
Goodbye, thank you. Äärimmäisen mielenkiintoista tietoa liikkuvan kaupungin kehityksestä. Tästä saimme varmasti monta hyvää ideaa takataskuun, joita voimme kehittää eteenpäin. Mutta nyt pidetään ihan pieni tauko. Jatkamme noin kello 10.20. Silloin valjastetaan tekoäly kaupunkikehitykseen. Mahtavaa meininkiä. Tervetuloa takaisin kaupunkien aikatilaisuuteen. Kun tekoäly valjastetaan oikeanlaiseen käyttötarkoitukseen, sillä voidaan parantaa ihmisten elämää. Tekoälyä voidaan käyttää esimerkiksi yhteiskunnallisten haasteiden ratkaisemisessa ja kaupunkien palvelukehitykseen. Tähän tarvitaan kuitenkin ymmärrystä ja tietysti myös osaajia ja paljon rahaa. Mitkä ovat tekoälyn mahdollisuudet ja haasteet kaupungeille tulevaisuudessa? Tätä pohdimme seuraavaksi. Yhdistämme Ouluun. Tervetuloa Joona Pylkäs. Hyvää aamupäivää, Joona. Mitäs sinne Ouluun kuuluu? Paistaako aurinko vai sataako lunta? Ei, nyt ei paista aurinko. Lunta kyllä tuli ja maa on vielä valkoisena, mutta näyttää sulavan pois. Vai niin? Hei, aloitetaan lyhyellä esittelyllä. Kerro itse asiassa, kuka olet ja mitä teet, muuta kuin että olet Joona Pylkäs. Joo, hei vaan kaikille, mukavalla mukana. Olen tosiaan Joona Pylkäs, työskentelen Tietoevrellä sosiaalitoimen ja terveydenhuollon liiketoimintayksikössä, jossa vastaan meidän data- ja analytiikka-liiketoiminnasta. Tietoevry toteutti erittäin mielenkiintoisen kokeilun Espoon kaupungin kanssa, jossa nimenomaan tekoälyä hyödynnettiin asiakasdatan käsittelyssä. Mihin tällä kokeilulla oikein pyrittiin? No, tässä oli tämän kokeilun tai hankkeen lähtökohtana oli selvittää, että voidaanko tekoälyä hyödyntää palvelujen paremmassa kohdistamisessa ja ennaltaehkäisevien palvelujen kehittämisessä. Eli tässä projektissa otettiin koko Espoon väestön kattava datasetti, jossa oli sosiaalitoimen, terveydenhuollon ja varhaiskasvatuksen tietoja 14 vuoden ajalta, eli se tietomäärä oli hyvin kattava ja monelta eri palvelualueelta, ja tätä datasettia sitten lähdettiin louhimaan tekoälyn avulla. Kuulostaa kiinnostavalta. Mikä teki kokeilusta sitten erityisen ja uuden? Tämä oli tosiaan aika ainutlaatuinen myös niin kuin ihan globaalilla skaalalla, eli tämä oli ensimmäinen kerta, kun tekoälyllä lähdettiin louhimaan näin kattavaa tietoa, eli tästä oli usealta eri palvelualueelta, oli sosiaalitoimi, varhaiskasvatus ja terveydenhuolto ja sitten se koko väestö ja pitkältä ajalta. Eli silloin pystyttiin analysoimaan näitä pitkän aikavälin muutoksia ja sitten näiden eri palvelualueiden yhteyksiä, miten ne liittyy toisiinsa. Ja sitä kautta luoda täysin uutta informaatiota ja uusia havaintoja siitä, että miten kaupunkilaiset käyttää palveluita ja mitkä muuttujat sitten vaikuttaa näiden palvelujen tarpeeseen. No mihin kehittäminen sitten johti? Mä ihan tuosta, jos muutaman vielä tuommoisen poiminnan ottaa siitä tuloksista, mitä tässä saavutettiin muun muassa, eli huomattiin just näiden palvelualueiden yhdistämisellä muun muassa se, että ennen kuin lapsi joutuu lastensuojelun piiriin, niin terveyspalvelujen käyttö lisääntyy usein 3, jopa 5-kertaiseksi. Samoin poissaolot koulussa tai sitten, jos on haasteita suun terveydenhuollossa, niin
se ennakoi myös hyvin vahvasti sitä, että lapsella on mahdollisesti jotain muutakin sitten pielessä. Eli tämän tyyppisiä havaintoja tuli tästä projektista. Sitten mitä meidän yrityksen osalta ja tämän niin kuin sovellusalueen osalta, niin tämä tosiaan projekti toteutettiin 2017-2018 välillä, eli siitä on hetki aikaa ja nyt on menty huomattavasti eteenpäin. Ratkaisut on kehittynyt ja meillä tämä liiketoiminta on kehittynyt ja tällä hetkellä on Suomessa, mitä on kehitetty meidän toimesta ja muun muassa tuossa Helsinki-Uudenmaan sairaanhoitopiirin alueella tai erityisvastuualueella on hyvin edistyksellisiä ratkaisuja, jotka on myös ihan maailman mittapuussa sitten niin johtavia tämmöisiä datavetoisia sovelluksia on pystytty kehittämään. Täytyy huolehtia siitä, että lapset pesee hampaansa. Toi on aika mielenkiintoista tietoa, tosin ne on jo aikuisia, mutta siitä huolimatta. Laittakaa kysymyksiä muuten Joonalle, jos teillä tulee mieleen, että miten tekoälyllä voi dataa käsitellä. Jos ajatellaan, Joona, tulevaisuutta, minkälaista yhteiskunnallista vaikuttavuutta tällaisilla niin sanotulla tekoälypohjaisilla palveluilla voi sitten olla? Joo, meillä on yhteiskuntana tietenkin hyvin isoja haasteita edessä. Meidän väestö vanhenee ja se näiden sote-palvelujen tarvehan kasvaa koko ajan sitä myötä. Me halutaan parempaa hoitoa ja me tarvitaan sitä yhä enemmän. Ja se on tietenkin kustannuksen ja palvelutuotannon kannalta niin aika iso haaste. Toisaalta jos katsotaan sitten dataan tai tiedon tuottamisen näkökulmasta, niin se datan määrä lisääntyy koko ajan, tietolähteitä tulee lisää, kun meillä on sensoreita ja muita, jotka tuottaa koko ajan dataa lisää. Eli nämä on kaksi sellaista merkittävää haastetta, jota me voidaan taklata sitten tekoälyn keinoin. Eli me voidaan palvelutuotantoa tehostaa, hoidon vaikuttavuutta tehostaa älykkäämmillä ratkaisuilla. Ja toisaalta me voidaan huomattavasti tehostaa sitä datan käsittelyä uuden tyyppisillä ratkaisuilla ja tekoälyllä, joka pystyy automaattisesti käsittelemään valtavia määriä dataa sen sijaan, että me yritetään jokainen omassa päässä sitten yhdistellä näitä tiedonmurusia ja tehdä omia johtopäätöksiä. Ehkä se yhteiskunnan kannalta tässä se oleellista on se, että meillä on se dataa, meillä on Suomessa, jos ei maailman parasta, niin maailman parhaiten lukeutuvia datavarastoja. Meillä on valtavasti sote-dataa, jota syntyy koko ajan ja se on hyvää laatusta. Me voidaan sitä hyödyntää. Meillä on teknologia olemassa, millä me voidaan sitä dataa alkaa hyödyntää huomattavasti voimakkaammin. Nyt tarvitaan yhteiskunnallista keskustelua siitä, että kuinka voimakkaasti esimerkiksi ennaltaehkäiseviä palveluja halutaan lähteä tuottamaan ja mitkä on ne eettiset valinnat, mitä me halutaan yhteiskuntana tehdä. Näinhän se on. Tämä ei ehkä ihan liity sinun datan käsittelyyn, mutta kuitenkin täällä kysytään, että kuka kehittäisi vanhuksille turvallisen ajopelin, johon ei tarvitse kiivetä tai hypätä alas, jossa tasapaino säilyy koko ajan ja joka on niin helppo käyttää ja ohjata, että alkavasta dementiastakin kärsivä vanhus voisi sillä liikkua ja tietenkin kuljettaa ostoksensa mukana. Siinäpä haaste, mutta Suomessa tämä ei tosiaan omaan sovellusalueeseen just liity, mutta Suomessa on valtavan hyvää osaamista muun muassa koneennäön ja automaattiseen ajamiseen robottiautojen osalta, että ehkä siihenkin täältä ratkaisu löytyy. Kyllä vain. Hei, sä puhuit just tuosta, että väestö vanhenee. Minkälaisia ikään kuin uusia ongelmia, kun te olette käsitellyt tätä datamassaa, niin minkälaisia sieltä on noussut? No yksi varmaan semmoinen isompi trendi on se niin terveydenhuollon osalta ainakin, että meillä tosiaan tämä niin meidän vanhuus, se vanhuuden osuus meidän elämästähän pitenee koko ajan. Suomessakin yli 90-vuotiaiden kansalaisten määrä tuplaantuu 15 vuoden välein, eli meillä on vanhuksia koko ajan enemmän. Ja toisaalta me halutaan, ja terveydenhuollon palveluja tuottavat toimijat, niin haluaisi, että henkilöitä olisi mahdollisimman vähän siellä sairaalassa ja sitä hoitoa pystyttäisiin viemään sinne kotiin ynnä muuta. Eli toi on semmoinen trendi sitten niin teknologian näkökulmasta, meidän pitää pystyä viemään se potilaan niin valvonta ja tukeminen digitaalisilla työkaluilla sinne potilaan kotiin tai kansalaisen kotiin ja tuoda ne palvelut sinne kotiin sen sijaan, että aina pitää mennä sinne fyysiseen sairaalaan.
Se on niin totta, ja itse asiassa nythän ei puhuta vanhuksista, vaan nimenomaan ikäihmisistä. Se on myös muuttunut. Tekoäly tietenkin pelottaa monia ihmisiä. Lähentääkö datan louhiminen sosiaalidatasta meitä kohti orwellilaista valvontayhteiskuntaa, vai onko tämä vain hinta, joka pitää maksaa, koska hyödyt ovat niin suuret? Miten sä oot pohtinut tätä asiaa? Tuo on jo just niitä kysymyksiä, mihin itsekin tuossa viittasin, kun tästä yhteiskunnallista keskustelua penäsin tämän asian osalta. Eli varsinkin tämmöisessä pohjoismaisessa yhteiskunnassa, missä julkinen sektori rahoittaa nämä sote-palvelut, niin on aiheellista käydä sitten sitä keskustelua, että no kuinka paljon sitten se palvelutuottaja niin pystyy sitten niin kuin määrittelemään sitä, että miten niitä palveluja tuotetaan, miten voidaan tehdä interventio, vaikka jos huomataan, jos dataa näyttää, tässä on joku älykäs ratkaisu näyttää, että nyt tällä kansalaisella tai perheellä on kohonnut riski ajautua ongelmiin, niin missä vaiheessa voidaan puuttua tilanteeseen sitten niin kuin yhteiskunnan toimesta ja missä vaiheessa se valvonta menee taas liian pitkälle, että nämä ei ole sinällään teknologia-ongelmia, vaan nämä on enemmän ehkä tosiaan yhteiskunnan poliittisia valintoja ja eettisiä valintoja. Joo, tässä pohditaan just sitä, että missä kulkee tekoälyn päätösten ja yksilön oikeuden raja. Tällä hetkellä kaikki tekoälyn ratkaisut, mitä mekin kehitetään ja käytännössä mitä markkinoilla on, niin on tämmöisiä niin sanottuja human in the loop -ratkaisuja, eli tekoäly avustaa ammattilaista päätöksenteossa, mutta ei varsinaisesti tee päätöksiä. Kaarin Taipale on mukana tuolla yleisössä. Hän kysyy, että mikä erottaa näissä esimerkiksi AI:n ja tavallisen tietojen käsittelyn ja analyysin? Joo, eli näissä projekteissa, tai Espoon projektikin, mikä tässä käytiin esimerkkinä läpi, niin nämä siis pohjautuu koneoppimiseen, eli se tekoäly oppii siitä syötetystä datasta ja automaattisesti pystyy löytämään eri tietojen välisiä yhteyksiä, assosiaatioita sen sijaan, että joku ihminen siellä määrittelisi sääntöjä sille, että miten sitä tietoa käsitellään tai minkälaisia johtopäätöksiä siitä vedetään. Hyvä. Tähän loppuun vielä lyhyt katsaus tulevaisuuteen. Miten tämän aihepiirin puitteissa tapahtuu TietoEVRYllä seuraavaksi? Meillä on tosi hyvä drive nyt tässä päällä ja myös kysyntäähän näille on markkinoilla, koska nämä haasteet on niin ilmeiset, mitä pyritään ratkoa. Et me hyvin voimakkaasti satsataan näiden ratkaisujen jatkokehitykseen ja uusien ratkaisujen kehitykseen ja myös sitten me nähdään tässä valtavasti vientipotentiaalia myös, että Suomessa taso on todella korkea ja jos täällä pystyy kehittämään kilpailukykyisiä ja hyödyllisiä ratkaisuja, niin varmasti menestyy myös muilla markkinoilla. Hienoa, kiitoksia Joona Pylkäs. Erittäin kiinnostava aihe ja terveisiä sinne Ouluun. Kiitoksia. Jatkamme edelleen tekoälyn parissa. Seuraavaksi saamme tutustua Pohjoismaiden suurimpaan yksityiseen tekoälylaboratorioon Silo AI:hin. Mitä Silo AI oikein tekee? No, se tarjoaa yrityksille tekoälyn huippuosaamista tekoälypohjaisten ratkaisujen rakentamiseen. Yksi Silo AI:n perustajista on Ville Hulkko, joka on Piilaakson kautta palannut tänne Pohjoismaihin rakentamaan aivan uusia tekoälyratkaisuja. Tekoälyllä voidaan nimittäin ratkaista laajasti myös yhteiskunnallisia haasteita. Lämpimästi tervetuloa Kaupunkien aika -tapahtumaan, Ville Hulkko. Hyvää aamupäivää, Ville. Missä päin maailmaa olet tällä hetkellä? Terve Baba. Tällä hetkellä istutaan täällä ihan Helsingin Töölössä. Nautitaan keleistä. Siellä taitaa olla ihan kaunis ilma. Hei, ennen kuin päästetään sut irti, niin kerro vielä, millä tavalla olet käyttänyt tekoälyä tänään? No, eilen illalla tietysti vaimon kanssa ainakin
Netflixin suosittelualgoritmia, mutta tänään... No, oululaisjuurena niin me kehitettiin aikanaan harrasteprojektina tällainen Oulua puhuva puhekäyttöliittymä Pertti. Niin Pertti sitten laittelee kotona valoja päälle tai kertoo sähkönkulutusta tai tämän tyyppisiä. Olisiko Pertti ollut sitä viimeistä? Mahtavaa. Tervetuloa siis myös Pertti. Ole hyvä, Ville Hulkko. Kiitos paljon. Lyhykäisyydessä Silo-ajan taustasta. Eli Silo on 2017 perustettu Pohjoismaiden suurin yksityinen tekoälylabra, mikä tarjoaa nyt noin 150 huippuosaajan, noin puolet heistä on tohtoreita, niin tällaista syvää tutkimustaustaista tekoälyosaamista yritysten ja sekä yksityisesti julkisen käyttöön. Me ollaan palvellut asiakaskuntaa hyvin laajasti keskuspankeista hurrikaanitutkimukseen, mutta meidän yksi core-fokus-alueesta on nimenomaan älykkäät kaupungit, älykkäät kansalaiset ja pääasiassa nämä infrastruktuuripalvelut, mitä sieltä löytyy. Esimerkiksi energiankulutuksen, veden ja muun vastaavan sektorin. Ja tänään keskustellaan lyhyesti, meillä on noin 15 minuuttia aikaa, niin käydään läpi lyhyesti tekoälymarkkinan tilaa. Ihan muutama fundamentti siitä, mitä tekoälystä olisi hyvä ymmärtää, kun puhutaan ja käydään keskustelua sen ympärillä. Käydään muutama esimerkki läpi kaupunkiympäristöstä ja sen jälkeen muutama suositus siitä, mitkä voisi olla ehkä näkökulmia, mitä kaupunkiympäristössä voidaan tekoälylle harkita. Ihan ensimmäisenä, jos katsotaan tekoälymarkkinan tilaa ja miten se on kehittynyt, niin sellainen asia, mikä leimaa tekoälymarkkinaa hyvin vahvasti, on tietty yllättävä hitaus, joka esimerkiksi on sekä niin kuin markkinoiden maturoitumisessa, mutta sitten myös työkalupuolella niin ollut viimeisten muutaman vuoden aikana. Eli hypeä on ollut paljon, mutta tämä onboarding sille teknologialle on ollut merkittävästi hitaampaa. Ja tämä on johtanut siihen, että esimerkiksi tietynlaisiin työkaluihin on investoitu suuria määriä rahaa, jotka ei tähän mennessä ole vielä merkittävästi kapitalisoituneet. Tästä eteenpäin nyt kuitenkin about kaikilla merkittävillä organisaatioilla, jotka digitalisaation parissa toimii, alkaa olla ensimmäisiä tekoälyharjoituksia nyt tehty. Toivottavasti ensimmäisiä voittoja siellä toteutuneet, ja sitä kautta se keskustelukulttuuri alkaa muodostua vähemmän hypepohjaiseksi ja enemmän reaalipohjaiseksi. Ja nyt sitä kautta sitten myös työkaluille ja vastaaville ratkaisuille alkaa olla suurempi kysyntä. Ja kun mietitään, mikä tekoälyä määrittää, kun sitä puhutaan liiketoiminnallisesta tai käytännön maailmassa, niin on hyvin tärkeää ottaa ajatusmalli siihen, että tekoäly ei ole sama asia kuin ohjelmisto tai ohjelmistokehitys. Kun ohjelmisto rakennetaan, speksi on hyvin selkeästi selvillä, tiedetään mitä tehdään, tulokset voidaan olettaa, ellei joku mene merkittävästi pieleen. Tekoälyä kun ajatellaan käytännössä, niin täytyy ajatella enemmän tutkimuksen soveltamista käytäntöön. Tekoälyä määrittää vahvasti se, että tuloksia voidaan arvioida etukäteen, niitä voidaan ennustaa, mutta niitä ei voida taata eikä luvata. Sillä jokainen tekoälyharjoitus lähtee liikkeelle datasta, joka on joka kerrassa yksilöllinen, ja myöskin menetelmiä saada sitä datasta älykkyyttä irti on hyvin paljon erilaisia, jolloin tavallaan jokainen tekoälyharjoitus lähtee hypoteesista, peruskysymyksestä, mikä halutaan koneoppivuudella ratkaista, ja sen jälkeen tutkitaan, löytyykö datasta ja menetelmistä vastaus siihen kysymykseen. Kun puhutaan tekoälyhankkeiden käynnistämisestä tai projektin käynnistämisestä, niin täytyy myös hyväksyä se, että kaikki niistä ei välttämättä tästä edellä mainitusta syystä onnistu, jolloin tämä täytyy olla osa sitä ajattelu- ja käytännön toteutusprosessia. Ja myöskin tästä syystä niin järkevien tekoälykohteiden löytäminen ei välttämättä aina ole täysin itsestäänselvää, koska tänä päivänä, kun voidaan prosessoida kuvasta dataa, tekstistä dataa, puheesta dataa, kaikista näistä rakenteettomista datalähteistä, niin älykkyyttä irti, niin tekoäly voi laittaa lähes minne tahansa, mutta se ei välttämättä tarkoita, että se kannattaa, että se on liiketoiminnallisesti tai käytännössä järkevää. Ja tällainen vertailukohde, mitä voi ajatella, kun puhutaan ohjelmistokehittämyksestä, niin se on vähän niin kuin pyramidin rakentamista, missä nopeasti laitetaan tiiltä tiilempään, tehdään uusia kerroksia, laitetaan sitä korkeammaksi ja leveämmäksi. Mutta kun puhutaan tekoälyn rakentamisesta, niin se on ensisijaisesti tällaista niin kuin fail fast -ajattelua, jossa pyritään nopeasti aluksi selvittämään, mikä toimii, mikä ei.
ja sen jälkeen tällaista putkiston rakentamista, että mistä saadaan luotettavasti, kestävästi data kulkemaan paikasta A paikkaan B, joka yleensä on tällainen datan jalostamo, eli se itse koneoppiva järjestelmä. Ja tekoälyhän sovelletaan pääasiassa 2 käyttötarkoitukseen, eli olemassa olevien prosessien tehostamiseen sekä uusien palvelumallien mahdollistamiseen, esimerkiksi konenäön tai kielenprosessoinnin kautta. Jos katsotaan, miten tekoälyä ollaan nyt tänä päivänä Suomessa sovellettu, kun puhutaan kaupungeista, puhutaan julkisinfrasta, niin ensimmäinen tällainen käyttökohde, missä oltiin mukana, oli Helsingin Energian kanssa ja puhuttiin kaukolämmöstä. Eli kaukolämmössähän nimenomaan, kun palvellaan kaupunkeja, palvellaan kuntia, niin kaukolämpöä ei voi alituottaa. Eli kaukolämmöstä prosessin luonteen mukaan syntyy aina hukkaa, koska ylituotannolla kompensoidaan sitten sitä, että saadaan palvelupeus täytettyä. Tätä hukkaa lähdettiin mallintaan tehokkaammin, ennustaan, että paljonko se missäkin ajanhetkessä on lyhyellä ja vähän pidemmällä tähtäimellä, ja pyrittiin optimoimaan datasta oppimalla tällainen bufferi sille. Ja näin saatiin pienennettyä noin 33% hukkaa siitä, mitä tästä ylituotannosta syntyi Helsingin Energian kanssa. Tässä kyse ei ollut siitä, että tekoäly olisi ottanut niin kuin energiantuotannon haltuunsa, ei mistään tällaista transformationaalisesta järjestelmästä, vaan nimenomaan siitä, että olemassa olevaa prosessia, eli tätä ennustemallia, parannettiin käyttämällä dataa, käyttämällä moderneja sovellusmenetelmiä siihen. Ja näin saatiin olemassa olevista prosessista tässä tapauksessa merkittävästi tehokkaampi. Toinen esimerkki, joka on itse asiassa varsin prevalentti, näitä on ollut useammanlaisia samasta sovelluskohteesta, on putkistoverkoston, laadun ja tukkeumien ennustaminen ja havainnoiminen. Eli esimerkiksi HSYn kanssa toteutetussa hankkeessa niin pohjautuen historialliseen dataan lähdettiin ennustamaan siitä, että minkälaiset signaalit korreloi tyypillisesti tukkeumien tai putkistossa tapahtuvien erilaisten epäonnistumisten kanssa, miten sitä voidaan ennustaa niin, että huoltotoimenpiteillä siihen voidaan prediktiivisesti reagoida ja siten parantaa palvelulupausta. Ja kävi ilmi, että näistä historiallisista signaaleista löytyi sellaista dataa, joka korreloi sen kanssa, että varsin maltillisilla huoltotoimenpiteillä niin jälleen kerran sattumalta noin 1/3 tämän tyyppisistä tukkeumista pystyttiin ennakoimaan etukäteen. Eli jälleen kerran kyse ei ollut isosta, hienosta transformationaalista hankkeesta, jossa tekoäly ottaa hallintaansa jotain, vaan kyse oli siitä, että olemassa olevaa prosessia tehostetaan prosessoimalla dataa uudestaan, prosessoimalla sitä uudella tavalla ja ottamalla näitä niin kuin voittoja ja älykkyyspisteitä, mitä aiemmin ei ehkä voitu ottaa huomioon niin käyttöön. Ja kolmas vastaava löytyy veden puhdistuksen ja veden laadun valvonnasta ja ennakoimisesta. Eli kun puhutaan veden prosessoinnista, niin veden laatuahan täytyy valvoa, sen kemikaalitasapainoa täytyy valvoa, joka tapahtuu siis pääasiassa mittausten ja tietynlaisten ennakointien kautta. Ja kun näitä mittaustuloksia ja erilaisia korrelaatioita, jotka siihen liittyy, ruvetaan ajamaan samalla menetelmällä jälleen kerran läpi, niin tätä laadunvalvonnan prosessia ja tehokkuutta voitiin jälleen kerran parantaa, kun puhuttiin niin kuin vesiinfrastruktuurista ja veden laadun valvonnasta, että veden tietyt pitoisuudet ei nouse tietyn kynnysarvon yli ja siitä niin kuin varhaisempien signaaleiden löytämiseen. Ja jos mietitään, mikä kaikkia näitä 3 keissiä yhdistää, niin päästään siihen, mistä aluksi puhuttiin suhteessa tekoälyyn ja ehkä siihen odotustasoon. Ja siihen asiaan, mikä tekoälyn niin kuin käyttöönottoa on hidastanut historiallisesti, on nimenomaan se, että niiden tiettyjen fundamenttien ymmärtäminen ja se roadmapin rakentaminen siihen, että mitkä on järkeviä ensimmäisiä tekoälyharjoituksia. Ja me vahvasti evangelisoidaan sitä, että parhaat ensimmäiset tekoälykäyttökohteet on niitä, missä ihminen on vahvasti osa prosessia, validoi tuloksia, jatkokouluttaa järjestelmää, niin sitä performanssia voidaan koko ajan kasvattaa turvallisesti. Mutta myös sellaisia, jossa ne tulokset on hyvin mitattavia, jos esimerkiksi puhutaan tällaisesta niin kuin kaukolämmön hävikin minimoiminen.
ja hyvin selkeitä, eli sellaisia, joissa datalähteet on selvästi olemassa, jossa tiedetään, mistä sitä saa, eli se ongelma on niin kuin hyvin selkeästi boksattu. Eli tässä vaiheessa, kun puhutaan reaalimaailman ongelmien ratkomisesta koneoppivuudella, niin on syytä välttää tai ainakin kriittisesti harkita poikkeuksellisen transformatiivisten tai tällaisten niin kuin isojen loikkien, jossa on paljon perusolettamuksia niiden ratkomiseen, vaan koneoppivuus yhteiskunnassa tulee jättää sormenjälkensä nimenomaan siitä, että nykypäivänä olemassa olevat prosessit, niistä tehdään tehokkaampia, niistä tehdään turvallisempia, niistä tehdään varmempia. Ja yleensä se tekoäly on siellä varsin näkymätön komponentti tästä syystä, mikä saattaa aiheuttaa jonkinlaista dissonanssia, kun tekoälystä puhutaan kuitenkin hyvin transformatiivisena teknologian luonteen. No loppuun muutama suositus siitä, miten kaupungit voisivat mahdollisesti lähestyä tekoälyä, tai muutamia ajatuksia, joita toivottavasti voi ottaa tästä matkaan. Ensimmäinen on se, että kun lähtee miettimään, miten kaupungit voi ruveta yksiköinä lähestymään tekoälyn käsittelyä osana kaikkea, mitä kaupungin toimintaan liittyy, niin mä suosittelisin vahvasti harkitsemaan mallia, joka on toiminut yksityisellä sektoreilla, mutta myös konsultatiivisessa liiketoiminnassa varsin hyvin. Eli sisäistä palveluyksikköä. Sisäinen Center of Excellence tarkoittaa esimerkiksi yksityisessä organisaatiossa sitä, että tällainen keskitetty palveluyksikkö alkaa kouluttaa organisaatiota, alkaa tukea näiden tekoälyn käytännön sovelluskohteiden löytämisessä ja validoinnissa, ja sen jälkeen auttaa niiden käytännön projektin toteutuksen skouppaamisessa. Se ei välttämättä toteuta niitä, mutta se toimii tällaisena ensimmäisenä evangelisointi-, koulutus- ja filtteröintiyksikkönä sille, missä tekoälyä kannattaa soveltaa ja missä sitä välttämättä ei kannata soveltaa. Näiden yksiköiden ei tarvitse olla isoja, ne voi olla 1-3 henkilöä. Ideaalitapauksessa esimerkiksi joka kaupungissa olisi 1, koska joka kaupunki kuitenkin on yksilö. Joka kaupungissa on yksilöllistä niin kuin henkilöstöä, datalähteitä, prosesseja, haasteita, kaikkea tätä. Mutta näiden yksiköiden tulisi 6 ajan hengissä toimia hyvin vahvassa yhteistyössä, kollaboroida, sparrata, vaihtaa ajatuksia. Ja luontainen sijoituspaikka tämän tyyppiselle yksikölle esimerkiksi Oulussa on Business Oulu, joten nämä makrorakenteet on jo vahvasti olemassa. Nämä yksiköt ei rakenna tekoälyä, ne ei kehitä tekoälyä, mutta ne auttaa 360 astetta kaupungin eri yksiköitä ymmärtämään, mitä se on ja missä sitä voi ja kannattaa soveltaa. Toinen ajattelu, joka on vähän kauaskatsoisempi, on niin sanottu digital twin, kun puhutaan kaupungin julkisinfrasta ja palveluista. Eli digitaalinen kaksonen on termi, joka tarkoittaa käytännössä jonkun reaalimaailman, esimerkiksi tehtaan tai koneen tai kaupungin mallintamista digitaaliseen ympäristöön, jotta ongelmia voidaan ennakoida digitaalisesti ennen niiden toteutumista. Tiettyjä skenaarioita voidaan stress-testata, ja mikä on kiinnostavinta koneoppivuuden näkökulmasta, tiettyä peruskoulutusta voidaan tehdä digitaalisesti ennen kuin se voidaan siirtää sitten reaalimaailmaan jalostumaan. Helsingissä esimerkiksi on Helsinki 3D, joka on visuaalinen virtuaalimallinnus kaupungista. Se toimii erinomaisena pohjana, sillä visuaalisuus on tärkeää, mutta digitaalinen kaksonen tarkoittaa nimenomaan sitä, että sitä pinnan alla olevaa reaalidataa syötetään sinne mallin sisään. Eli esimerkiksi mikäli mallinnetaan tehdas, niin mallinnetaan sitä, miten sen tehtaan koneet toimii, mikä niiden läpivientiaika on, minkälaisia komponentteja niissä on sisällä ja näin. Ja sitä kautta ei rakenneta välttämättä tällaista isoa datapoolia, mutta rakennetaan tällainen hermokeskus, jonka kautta, kun puhutaan tästä yleisestä digitalisaation työstä, niin se muuttuu merkittävästi helpommaksi. Nämä on isoja hankkeita, mutta niitä voi tehdä myös kerroksissa, jolloin mun suositus olisi se, että tätä keskustelua varmasti käydään, mutta mikäli ei käydä, niin lähteä tutkimaan erilaisia vaihtoehtoja, mitä löytyy. Esimerkiksi Oulun kaupunkihan on aikanaan mallinnettu jo visuaalisesti Real Extendin ympäri. Ja kolmas viesti, jonka mä toivon jättäväni kaupungin eri datan parissa toimiville, on datan omistajapolitiikan määrittely. Ja tämä on
asia, jota meidän ei periaatteessa historiallisesti ole koskaan aiemmin tarvinnut merkittävästi miettiä, sillä data on ollut johdannainen meidän koneista. Mutta nyt ensimmäistä kertaa sillä alkaa olla vähän pidempikestoisia merkityksiä, sillä datalla jalostetaan koneoppivia malleja, ja jos me ostetaan tietynlaisia pakettiratkaisuja, niin on riski olemassa, että me menetetään sen datan omistajuus itsessään. Jos mietitään kaupunkiympäristöstä esimerkkinä tällainen globaali trendi, vaikka niin kuin älykkäät lamput, smart lampposts, jotka sisältää wifi, mobiiliveshia, kameraa, ilmanlaatusensoreita ja näin päin pois, jotka on helppo ostaa palveluna, niin tällaisia hankintoja tehdessä on hyvin tärkeää olla tietoinen siitä, että kuka sen loppudatan omistaa. Ja on äärimmäisen tärkeää, että tämän tyyppisissä, kun puhutaan julkisen ja kaupunkiympäristön palveluista, niin se omistajuus jäisi nimenomaan kaupungeille itselleen, Suomen valtiolle, Suomen kunnalle. Koska mikäli näin ei ole, niin 20-30 vuoden päästä meillä voi tulla hyvin mielenkiintoisia odottamattomia ongelmia sen suhteen, että me ei omistetakaan sitä dataa, jonka pohjalta meidän pitäisi tehdä jatkokehitystä, vaan se data istuukin ja omistetaankin esimerkiksi toisessa maanosassa. Ja ne ei ole tämän päivän ongelmia, ne ei ole käytännön ongelmia, jotka näkyy arkipäivässä millään tavalla, mutta nämä on nimenomaan niitä pitkäkestoisia legacy-ongelmia, joista olisi hyvä aloittaa keskusteluja tänä päivänä. Ja tämän takia mä hyvin vahvasti myös evangelisoin niin sanotun lähiruoka- tai locally produced data sciencein merkitystä, koska se antaa paljon enemmän kontrollia ohjata esimerkiksi kulttuurikehitystä ja niin kuin sellaisia kysymyksiä, mitä me ei tänä päivänä osata vielä ennakoida, mutta jotka on 20 vuoden päästä relevantteja. Ja esitys oli kokonaisuudessaan tässä. Mielellään otan vastaan kysymyksiä ja kommentteja näihin näkökulmiin. Kiitoksia Ville. Tosiaan näitä kysymyksiä on tänne tullutkin. Täällä itse asiassa chatissa käydään keskustelua muun muassa siitä, että mikä erottaa esimerkiksi tämmöisen tavallisen tietojen käsittelyn ja tekoälyn, ja täällä joku sanoo, täällä näin, että eikö aito luovuus, lähinnä intuitiivisesti syntyvät oikeat ratkaisut olisi yksi mahdollinen tekoälyn tunnusmerkki. Mitä sanot siitä? Tekoälyhän on tietyllä tavalla generatiivista, eli se tekoäly voi synnyttää tuloksia lähtökohtaisesti vain siitä, mitä se on syönyt tähän asti. Eli siitä datasta, mitä se on prosessoinut, ja siitä samplesetistä, mikä sillä on käytettävissä. Periaatteessa, kun puhutaan intuitiosta ja näin, niin nämä on hyvin vaikeita kysymyksiä, hyvin määritelähteisiä kysymyksiä. Mutta kun puhutaan käytännön ongelmien ratkaisemisesta, niin on hyvin olennaista tänä päivänä, että kaikissa näissä tekoälyn tuottamissa suosituksissa, tai ainakin tietyissä kriittisissä, niin ihminen itsessään katsoo niitä tuloksia ja antaa mielipiteensä siitä, että onko nämä käyttökelpoisia nämä suositukset vai ei. Täällä kiitetään paljon tätä, että nostit esiin tätä datan omistajuutta. Täällä kysytään myös, että onko jo esimerkkiä tästä datan omistajuudesta, jossa on menty ensin metsään ja sitten osattu korjata tilanne? No julkisella sektorilla mä en voi oikein kommentoida mutta historiallisestihan esimerkiksi, jos puhutaan yleisesti, niin Piilaakson liiketoimintamallit tiettyjen yritysten kanssa on perustunut tällaisen niin kuin black box ja niin kuin buy it off the shelf-tyyppisen ajatteluun, joka on ollut hyvin toimiva prevalentti malli niin kuin varsinkin historiallisesti, koska näitä asioita ei ole sinällään tarvinnut miettiä. Ja sehän on liiketoiminnallisesti varsin kannattava malli, koska jos sä omistat sun asiakkaan datan ja asiakas käyttää sun alustaa, niin ainut tapa vaihtaa sitä alustaa on aloittaa täysin alusta. Näinhän se on. Täällä kommentoidaan, että kunnalliset toimijat eivät nykypäivänä vielä ymmärrä tarpeeksi datan euroarvoa ja juuri omistajuutta hyödynnettävyyden kannalta. Oletko samaa mieltä? Pitäisikö sitä ikään kuin lisätä? Data on hirvittävän monimutkainen käsite tällaisten niin kuin yleistettävien termien suhteen, koska dataa yhtä aikaa yliarvostetaan ja aliarvostetaan uskomattoman paljon. Se ongelma tässä kaikessa on se, että datalla ei ole minkäänlaista itseisarvoa. Se arvo syntyy vasta jalostettuna, mutta se miten ja missä sitä kannattaa jalostaa on paljon monimutkaisempi kysymys. Ja tämä on yksi niistä syistä, minkä takia mä evangelisoin tämän kaupungillisen palveluyksikön puolesta, koska vain sillä, että nämä alan spesialistit käyttää aikaa ja efforttia substanssipuolen spesialistien kanssa, eli niiden ihmisten, jotka todella ymmärtää sen käytännön työn merkityksen, ja tämä kollaboraatio toimii,
vaan sitä kautta voidaan muodostaa ymmärrys siitä, missä sillä datalla todella on arvoa ja missä välttämättä ei. Täällä pohditaan myös, että onko se niin, että teknologian muutosvaikutus aliarvioidaan ja muutosnopeus yliarvioidaan. Tämä, nyt kun pääsin just parjaamasta näitä hyviä tällaisia peukalosääntö-taglineja, niin tämä on ihan hyvä analyysi kyllä. Meillä on niin kuin jonkunlaista evidenssiä siitä, että esimerkiksi niin kuin tekoälyn kanssa niin asia on ollut jossain määrin näin, kun puhutaan esimerkiksi työkalusta ja hitaudesta. Ja toisaalta, kun puhutaan nimenomaan siitä, että valtava niistä menestyksekkäimmistä tekoälyn sovelluskohteista on ulospäin lähes näkymättömiä. Koska jos sä mietit esimerkiksi kuluttajan näkökulmasta sitä, että sun kaukolämmön hinta tippuu jonkin verran mahdollisesti, niin se ensimmäinen ajatusmalli ei ole se, että kylläpä nyt on hieno tekoäly tehnyt hyvän duunin, vaan se on vaan niin kuin pieni komponentti, joka on vaihdettu paremmaksi ison moottorin sisällä. Näinhän se on. Hei, kiitos todella paljon Ville Hulkko erittäin mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Mä veikkaan, että tästäkin tuli aika paljon mietittävää sinne ruudun toiselle puolelle. Oikein hyvää päivänjatkoa sulle. Lämmin kiitos. Hei hei. Seuraavaksi siirrymme ilmastotyöhön ja kuten hyvin tiedät, kaupungeilla on tietenkin keskeinen rooli ilmastotyössä ja kaikki 6-aikastrategiassa mukana olevat kaupungit ovat asettaneet itselleen hiilineutraaliustavoitteen. Turku aikoo olla hiilineutraali vuonna 2029, Tampere, Espoo ja Vantaa vuonna 2030, Helsinki vuonna 2035 ja Oulu vuonna 2040. Seuraavaksi puhummekin kaupunkien ilmastotyöstä. Lämpimästi tervetuloa Kaisa-Reeta Koskinen. Hyvää aamupäivää, Kaisa-Reeta. Kerro ekaksi jotain itsestäsi. Miten innostuit ilmastoasioista? No, mä oon sellainen vanha hippi ja oikeastaan niin kuin aina ollut jotenkin tämmöinen social justice warrior, niin kuin nykyään taidetaan sanoa, mutta että se miten nykyiseen positiooni tähän Helsingin kaupungin päästövähennysohjelmaa vetämään päädyin, niin voi sanoa, että se on vähän ollut sellainen niin kuin sattumien summa ja ehkä niin kuin oman kiinnostuksen ja oman sellaisen intohimon yhdistelmä. Eli mulla on ollut periaatteena elämässä se, että aina kun kysytään johonkin uuteen hommaan, niin aina sanon kyllä ja niin sitten tällekin hommalle. Eli Helsingin kaupungilla vedän päästövähennysohjelmaa ja voin kyllä sanoa, että olen siinä unelmatyössäni tällä hetkellä. Kuulostaa siltä, ja sähän olet ollut ulkomaillakin tehnyt vaikka mitä, mutta kaupungeilla on siis erittäin tiukat tavoitteet hiilineutraalisuuden suhteen. Mitkä ovat sun mielestä kaupunkien merkittävimmät haasteet näiden tavoitteiden saavuttamisessa tällä hetkellä? Mä itse ajattelen asioita hyvin silleen niin kuin insinööri putkiaivoisesti ja katson sieltä, että mistä ne suurimmat päästöt tulee, niin siellä meillä pääsääntöisesti on ne isoimmat haasteet. Esimerkiksi Helsingissä reilusti yli puolet päästöistä tulee rakennusten lämmittämisestä, eli toisin sanoen siis energian ja erityisesti lämmön tuotannosta ja käytöstä. Ja sitten toinen iso, noin 1/4 ihan globaalistikin kaupunkien päästöistä tulee liikenteestä. Ja kyllähän niin kun me niitä vaikeimpia haasteita katsotaan, niin silloin ne on ne liikenne ja energian tuotanto, joihin meidän pitää niin kuin fokusoida ja jotka on ne isommat haasteet. Ehkä vaikeita niin kuin pikkusen eri syistä. Niin totta kai, mutta onko jotain konkreettisia keinoja, millä näitä haasteita sitten kaupungeissa tällä hetkellä ratkotaan? No kyllä se varmaan se kaikista niin kuin polttavin juttu, joka meidän niin kuin pitää saada todella nopealla aikataululla nyt käyntiin, niin on se, että miten me päästään energiantuotannossa fossiilisista polttoaineista eroon. Ja sitten vähän niin kuin ehkä myös jo pidemmällä aikavälillä tai jopa niin kuin samanaikaisesti ylipäätään niin kuin polttamisesta eroon, kaiken mahdollisen polttamisesta eroon. Ja kyllä silloin me saadaan niin kuin sen energiantuotannon puolelta iso ongelma jo ratkaistua. Mutta sitten meillä siellä energian päästöissä on tietysti myös se toinen puoli, eli se, että miten paljon me sitä energiaa tarvitaan, miten me sitä energiaa käytetään, ja silloin me puhutaan niin kuin energiatehokkuustoimista, jolla me sitä ongelmaa taas niin kuin ratkaistaan.
Ja sitten taas niin kuin liikenteessä liikenteen sähköistyminen tulee ratkaisemaan osan siitä ongelmasta, mutta se ei vielä yksin riitä, että kyllä meidän pitää niin kuin sielläkin kiinnittää myös katsetta siihen, että millä me liikutaan ja miten paljon niitä autolla ajettuja kilometrejä tulee. Et pelkästään se semmoinen niin kuin tuotantopään tai polttoaineautojen sähköistyminen ei niin kuin yksinään riitä sitä ongelmaa sitä yhtälöä ratkaisemaan. Että ongelma on niin iso ja aikaa on niin vähän. Näinhän se on. Mitä tulee tuohon energiatuotantoon, tuntuu siltä, että minkä tahansa ikään kuin vaihtoehdon valitsee, niin aina siinä on jotain ikään kuin pielessä, joka tuhoaa luontoa. Että se on hirveän tietysti monimutkaista ja vaikeaa. Mitä kaikkia tahoja tarvitaan mukaan tekemään tätä työtä? No, mä itse jotenkin ajattelen, ja tämän niin kuin me tehtiin täällä Helsingissä sellainen iso Helsinki Energy Challenge-harjoituskin tästä, ja huomattiin, että esimerkiksi lämmöntuotannossa se ongelma ei ole ensisijaisesti tekninen. Teknisiä ratkaisuja meillä kyllä markkinalla on vaikka kuinka paljon. Eli se, mitä me nyt tarvitaan, niin on sellaista poliittista johtajuutta ja rohkeutta ja uskallusta tehdä niitä vaikeita päätöksiä ja asettaa niitä vaatimuksia. Eli tarvitaan niin kuin poliitikot, jotka uskaltaa sanoa, että tätä me vaaditaan. Ja jotta ne poliitikot uskaltaa näitä rohkeita linjauksia ja rohkeita niin kuin vetoja tehdä, niin silloin me totta kai tarvitaan kaupunkilaisilta eli äänestäjiltä sellainen niin kuin tuki niille vaikeille päätöksille, valmius hyväksyä niitä vaikeita päätöksiä. Että kyllä mä niin kuin näen, että viime kädessä se palautuu ihan jokaiseen niin kuin meihin, niin kuin nekin ongelmat, jotka pitää poliittisesti ratkaista. Näinhän se on. Me ollaan täällä tämän aamun aikana puhuttu aika paljon yhteistyöstä ja siitä, että miten avain muutokseen on aina siinä yhteistyössä. Miten kuutoskaupungit tekevät yhteistyötä keskenään hiilineutraalisuuden saavuttamiseksi? No lukemattomilla tavoilla, mutta ehkä nyt hyvä esimerkki tästä, miten ollaan pystytty käyttämään kaupunkien kokoa ja sitä, että kaupungit on isoja ostajia, isoja julkisia hankkijoita, niin on tämä päästöttömien työmaiden Green Deal-hanke, jossa siis Helsinki, Espoo, Vantaa ja Turku yhdessä sitoutui tähän ja jota 6 aika yhteistyössä edistettiin. Ja mä toivoisin, että tulevaisuudessa me nähdään niin kuin rakentamispuolella ja niin kuin tämmöisillä mitkä markkinoilla, jotka ehkä niin kuin ei ilman sitä ostajan vetoa niin kuin kauhean nopeasti muutu, niin nähtäisiin sellaista, että isot kaupungit, 6 aikakaupungit pystyisivät laittamaan niin kuin käsiä yhteen ja tekemään tällaisia päästöttömien työmaiden Green Dealin kaltaisia hankkeita yhdessä, koska silloin kun todella isot ostajat Suomessa niin kuin jotakin päättää, niin kyllähän se markkina silloin siirtyy ja liikkuu. Näin se on. Ja tuntuu siltä, että aika monet yritykset ovat jo aika pitkällä tässä hiilineutraaliustavoitteiden tai pyrkimässä ainakin siihen. Ja sehän on tietysti positiivinen asia. Tavoitteet on kunnianhimoiset. Uskotko, että kaupungit onnistuvat saavuttamaan ne? No mä ehkä jotenkin ajattelen, että kysymys ei ole niinkään siitä, että uskotaanko me siihen, vaan kysymys on siitä, että kuinka paljon töitä me ollaan valmiita tekemään. Eli multa useasti kysytään, että onko Helsinki hiilineutraali 2035, ja mä sanoin, että se jää nähtäväksi, se riippuu siitä, että töitä pitää paljon tehdä, pitää tehdä vaikeita päätöksiä ja niin kuin tehdä yhteistyötä tosi paljon. Aika loppuu, jos jokainen rupeaa keksimään sitä pyörää niin kuin uudestaan yksin, mutta että meillä on täydet mahdollisuudet kyllä siihen päästä. Ja silleen, että lupaan ainakin niin omalta osaltani, että kaikilla omalla kyvylläni ja vallallani niin kuin aion edistää sitä, että ollaan 2035 hiilineutraaleita. Vielä tähän loppuun muutama vinkki siitä, että miten yhteistyötä voisi kehittää tulevaisuudessa. Mitkä olisi ne tärkeimmät ikään kuin kehittämisen alueet? No niin kuin mä sanoin, että meillä isoin osa päästöistä syntyy lämmityksestä ja niin kuin se liittyy kiinteistöihin, rakennuksiin hyvin elimellisesti ja kyllä mä niin kuin sellaista haastetta näille muille isoille kaupungeille vähän niin kuin tässä Green Deal hengessä heittäisin, että ehkä meillä niin kuin seuraavassa kohdassa olisi niin kuin
aika laittaa kädet yhteen sit niin kuin siinä asiassa ja lähteä oikeasti muuttamaan sitä näillä meidän isoilla lihaksilla sitä markkinaa niin, että rakennusteollisuus niin kuin siirtyisi myös niin kuin energiatehokkaampaan ja kunnianhimoisempaan suuntaan. Ja totta kai niin kuin, nämä energiaratkaisut on kaikilla pöydällä. Niin kuin erityisesti kaukolämpöön ja lämmön tuotantoon liittyvät ratkaisut ja siinä kohdassa kyllä myös niin kuin sellaista parhaiten käytäntöjen ja niin kuin hyväksi havaittujen ideoiden jakamista, semmoista niin kuin tiiviimpää tiedonvaihtoa. Totta kai kaikki kaupungit on pikkasen erilaisia, mutta mä näen, että näissä asioissa meillä on niin kuin enemmän yhteistä että paljon enemmän voitaisiin niin kuin vielä tästäkin parantaa ja tehdä. Mutta erityisesti sinne rakennuspuolelle mä kyllä katsetta seuraavaksi kääntäisin. Hyvä. Me puhumme seuraavaksi Kööpenhaminasta. Kööpenhaminahan on erittäin kunnianhimoinen tässä hiilineutraaliustavoitteessa. Heillä on 4 vuotta aikaa saavuttaa tuo tavoite 2025. Mitä voimme, Kaisa-Reetta, oppia Kööpenhaminasta? No kyllähän kateudella voi niin kuin katsoa sitä, että miten Kööpenhamina on onnistunut esimerkiksi pyöräilyn kulkumuotoisuuden nostamisessa. Eli sieltä varmasti on niin kuin paljon sellaista niin kuin käytännön kokemusta ja oppeja, että mitä voidaan niin kuin tänne Suomeenkin ammentaa. Että se on nyt varmasti se semmoinen, niin kuin, missä Kööpenhamina on selvästi niin kuin markkinajohtaja tässä kilpailussa. Eli sieltä oppeja tänne päin. Kyllä vain. Kiitos tuhannesti, Kaisa-Reetta, osallistumisesta tänään tähän seminaariin ja hyvää päivän jatkoa. Kiitos sitä samaa. Kiitoksia. As we all probably know, Copenhagen aims to be the first climate neutral capital in the world. This ambitious goal is set to be reached as soon as in 2025, in only 4 years. Copenhagen's climate plan is based on 4 pillars: energy consumption, energy production, mobility and city administration initiatives. And the plan was adopted by the City Council already in 2012. So how far is Copenhagen now, and what are there still to be tackled? I'm very, very happy to introduce to you Klaus Bundgaard, who works as project manager for the climate plan in the city of Copenhagen. Hey, my name is Klaus from the city of Copenhagen. I'm a climate advisor working with the climate plan targeting carbon neutrality by 2025. I'm happy to be invited by the collaboration between the 6 Finnish cities to this event, Era of the Cities. In Denmark, we have a similar collaboration between the 6 largest cities, where we also collaborate on climate and other urban development agendas. Through this presentation, I will present the main ideas behind the climate plan, how we work with it, and how far we have come until now. And then I will present how this have changed the ways our citizens live, and also a couple of projects showing how we make partnerships with universities and businesses. The climate plan was firstly adopted here in Copenhagen in 2009, where we hosted the COP15. At the COP15 in Copenhagen, there was anticipation that all the world leaders would actually make an agreement that would really push the climate agenda worldwide. However, it was a big disappointment. But our local politicians here in Copenhagen used this to make Copenhagen a showcase for the rest of the world, that we setting this target of carbon neutrality by 2025. It was later formulated through a specific plan in 2012, stating that Copenhagen should now become the first carbon neutral capital in the world. And we would use this to, of course, improve the city and also make green growth opportunities for our businesses. Currently, we are already in the last period. The Copenhagen climate plan have been divided into 3 different implementation periods that would allow us to first develop initiatives, implement them, monitor the progress,
and then evaluate if we are seeing the progress we expected. Last year, our politicians approved the roadmap 2021-2025 with 60 new initiatives and a new baseline on how we would actually achieve carbon neutrality. However, what we saw is that we need to make another supplement to the roadmap to be sure that we actually reach our target by 2025. And then again in 2023, we will have a midterm evaluation seeing how we are doing. We also have an overall perspective with the targeting that Copenhagen by 2050 should also be fossil-free, meaning that there won't be emitted any carbon emissions here in the city through traffic or other kinds of energy. Just to let you know what our problem is, or the main challenge right now with the roadmap, with all the initiatives we have within it, the latest one, we still have a 430,000 tons of CO2 remaining for 2025. They are mainly coming from road traffic. We know that in 2025, there will still be driving cars around the city emitting carbon emissions. We as a municipality don't have the mandate to actually push out cars in the city. We can do certain things such as removing parking lots or creating one-way roads and these kind of measures, but we aren't allowed to, for instance, make a congestion zone or charging zones. There we need the national government to support this. So right now we're looking into different solutions that will reduce the last 430,000 tons of CO2. That will of course come from other sectors, but as we work with the carbon neutrality plan, it's a net zero target. So we may still have emissions, but then we can extract that from other reductions such as wind turbines or potentially carbon capture. The current plan works with 4 pillars. We work with mobility, we work with energy production, energy consumption, and then we work with the city administration, the municipality itself. The latest plan will contribute with 2,000 tons of CO2 in reductions. And then, of course, as I mentioned before, we will look into the last 430,000 tons of CO2 reductions in the supplement, which we will present after summer for our politicians. And this supplement, which is probably the most important part and the most challenging part, here we will present different scenarios to mobility on how we can reduce the carbon emissions from road traffic. This is some pretty ambitious targets, working from 50,000 tons of CO2 to 175,000 tons of CO2. We will close down streets for cars, which of course is very difficult to do as a politician, because you don't make you don't gain voters for actually closing streets for cars. But this is necessary if our politicians still want us to reach the carbon neutrality target in 2025. We're also working on establishing a carbon capture facility on a waste to energy facility called ARC, and here we will potentially have up to 500,000 tons of CO2 reductions. Certain parts of these reductions are from fossil fuels, but mainly the most of them are actually coming from biogenic waste, meaning that we can use this extra reduction to compensate for our road transport in the city. We're also looking into increasing the amount of wind turbines we are investing in Copenhagen, and then we're also looking into new ways of creating carbon reduction through energy efficiency, a circular economy. Just to show you some of the initiatives we have already implemented through the city, in the city, there is a lot of different initiatives, and you'll be able to find them in all the roadmaps. But just showing that over the period of the climate plan, we have implemented over 120 initiatives, and we're still working with 47 initiatives. So it's pretty severe, the amount of climate projects we have been running here in Copenhagen.
how this affects our citizens. Copenhagen, this is an overview of Copenhagen. We have a lot of different projects going on in the city, energy projects. This both include heat pumps, geothermal energy. It also includes wastewater treatment. It also include wind turbines, which are the yellow marks. We also have town gas plants and other things. So there's a lot of different energy projects going on around the city that are trying to move us towards renewable energy and also outphasing fossil fuels. Another important step here in Copenhagen is that 98% of the city is supplied by carbon neutrality, meaning that our citizens will more or less get carbon neutral heating. We get not on 100% because we still need certain production from peak load, which is based on a fossil fuel, and then we still have plastic in the waste we are burning. Therefore, we are of course also looking into the carbon capture facility. Over the years with the climate plan, we have done everything we could do to improve the circumstances for people that want to bike. We have created a lot of different bridges around the city that makes it easier to take the bike instead of the car. As you may know, over 50% of the people in Copenhagen are biking instead of using public transport or cars. Another picture of a new bike. We have tried to integrate the harbor and build a lot of different bridges around the city, so it will be easier to get from A to B. And it's much more difficult to get around in a car because we only have 2 bridges that will actually allow you to cross this harbor. We have also invested in public transport. Our buses will mainly be driven on electricity, some will on biogas. By 2025, our harbor buses sailing around in the harbor are mainly run on biogas. We also have expanded our metro, and it's fully running on electricity as well from our wind turbines. And now we are also setting a new target with 70% recycling of our households and commercial waste, especially focusing on getting the plastic out of the waste. So a lot of things is facilitating our citizens to live a more sustainable life. Then we have also created a number of partnerships with businesses and universities. One for saying, and I have mentioned it before, is the carbon capture facility at Copenhagen Hill, a waste to energy facility. Here we are applying for funding so we could reduce up to 500,000 tons of CO2. We have just been approved to get into the next stage of the European Innovation Fund. Together with another utility, we are building a district cooling network around the city. Instead of using electricity to cool office building and hotels, we are using the harbor to cool down these buildings. This will expand over the next years as well, especially in the inner parts of the city. We have created a partnership with the largest building owners in Copenhagen, where we focus on reducing the energy consumption in buildings. We have 33 partners that's corresponding to approximately 20% of the building stock in Copenhagen. To become a part of this network, they need to sign a contract stating that they will reduce the energy consumption by 3% annually. This is done through benchmarking, networking, knowledge sharing, and we have created a system where they can actually benchmark the buildings against each other and see what have been implemented on this building since it have a lower energy consumption than other buildings. So they're learning a lot from each other and having this very fruitful competition between them. This is a couple of the partners being a part of the network. We also created a innovation hub called Energy Lab Nordhavn. Here we have created a space for small businesses with new ideas related to making climate solutions and facilitating this office space and having this innovation hub where they can show the solutions, and we use this space as well to invite out delegations to present our main plans of carbon neutrality in Copenhagen. So there's this
this hub where a lot of young people are trying to find the future climate solutions. We've also made a partnership with Citulum, who are we're changing all of the light bulbs in the street lights of Copenhagen, and this is a great investment for us as well. We are reducing the electricity consumption, we are reducing the cost from maintenance and operation, and the light is much better through this partnership with Citulum. We have also created a partnership with Share trying to, or allowing them to put in electric vehicles that can be used by our citizens through our normal travel cards. Right now we have 400 cars around the city, but this will probably expand over the next years as well. Just to say that this way of working, partnering up with businesses, is a very important step for Copenhagen, and it's a way of using the city to really develop the future solutions. And here you have a couple of the learnings we have at least experienced over the last 10 years. We have worked with the climate plan, and it is by setting an ambitious target, you're also allowing yourself to develop the solutions while moving forward. You need to do something new, because setting a target such as carbon neutrality, no one have achieved that before. So you need to put yourself in the forefront and start develop these solutions that's not existing right now. And of course, you can't develop these solutions alone. You need to do it together with citizens, universities, utilities, businesses, and building owners who all want to contribute to this. So it's really about being a facilitator of this innovation. And then, of course, now I've mentioned partnerships a lot of time. Partnerships aren't easy to establish. It takes resources and it takes a lot of time without actually knowing the specific results coming out of this partnership. Mentioning only the successful partnerships, we have a catalog of a lot of partnerships that never came to a concrete result. But that's just how it is, and it's part of trying to innovate. And then, of course, it is important to use the city as a living lab for future climate solutions. We use Copenhagen as a lab for all of these collaborations. That's both related to the building stock, it's related to the roads, it's related to the energy system. If possible, we are interested in collaborating on using the city to test these solutions. And then, of course, it's about having the right internal competences with different expertises. We established here in the city of Copenhagen a climate secretariat that would run the climate plan. It consists a lot of different people with a lot of different backgrounds. So we have people who are known to establish partnerships. We have people who know something about law. We have people who know something about communication. We have people who are experts on creating a city that's sustainable. And all of these competences are integrated and ensure that we are actually succeeding, or hopefully succeeding, by 2025. Thanks for giving me the opportunity to present Copenhagen and our pathway towards climate neutrality. Klaus Bundgaard, for an interesting speech. Copenhagen is doing so good. Very interesting. I wonder, how optimistic are you personally about reaching the 2025 target? I'm optimistic. It's a tough road still, because as you saw on the graph, where we are still lacking 430,000 tons of CO2, we don't have a lot of solution to pick from, but it seems like it's going the right way. We are securing funding, the political support regarding reducing traffic in the city is also building up. So I think we will achieve it, but we can't make a lot of mistakes towards 2025 as it looks right now.
Yes, you have 4 years left. We have questions coming up to you. First of all, Klaus, can you expand on what Copenhagen has learned about applying digital solutions in increasing the shift of bike cycling? Yeah, it's maybe a bit technical question for me to answer because we have people specifically working on that. But I would say we have tested some different solutions related to biking here in Copenhagen. I wouldn't say they are the most important. Of course, creating green lines, showing making it easier to bike than driving a car is an important measure we are using, but I would mostly say that the reason why Copenhagen is a biking city is the amount of bike paths we have here, and the bridges we have created over the last couple of years as well. But of course, making green lights and making it easy to get through the city is also important. More questions coming up to you. Has any of the car sharing companies been successful in Copenhagen? Here in Finland, they all seem to go belly up in a year or two. What's the secret of their success? Yeah, that's a good question. We still hope it will increase because it's not, how can you say, it's not mainstream to be a part of one of those car sharing solutions. What we have tried to do is making it as easy as possible, so you can use the same card you use in the public transport that can be used in certain car sharing companies, and that of course increased the accessibility for people. But I would still say the amount of car shares we have here in Copenhagen is not better than in Helsinki, I'm pretty sure. So it's not like we are the greatest success of this. We're still hoping that this will increase over the years, and with our new traffic plans on reducing the amount of cars within the city, I hope that we can somehow promote car sharing as well on the road towards 2025. You have this very interesting building in Copenhagen, Copenhagen Hill. Can you tell a bit more about the carbon capture facility of Copenhagen Hill? Yeah, without it becoming too technical, because carbon capture is highly technical. It's about removing CO2 from the smog coming out of the facility. But our expectation is, of course, to capture up to 500 tons of CO2, and just saying that's quite a lot. But of course, 360 of them are biogenic, which will mean that will actually be a negative carbon emission. Our hope is then afterwards that we will be able to set up a partnership with the national government to ship out the carbon emissions from Copenhagen and then put it down into one of the oil facilities we have in the Northern Sea, either using the Norwegian projects or maybe a Danish project. We're also trying to partner up with different companies such as the airport and so on, if they want to use it for making sustainable fuels. But it's again something we're looking into. Right now it's just mainly about creating the facility and finding the spaces for that, because we can't put it into the facility itself. It needs to be placed a bit away from our waste facility, and then it needs to be placed next to the sea as well, so we can ship it out. Yes, the building itself looks very interesting, and I heard that you can actually ski on the roof. Is it true? You can ski on it when it's not snowing. It's the opposite. Okay. Because we're using these, I don't know what you call them, but it's a type of plastic you run on. But we decided when we constructed this, or when we put it out to tender, that we wanted to make it recreational as well. So it had to become a park as well. So you can walk up there and use it as a park, and you can eat food and everything, and then ski as well. So. Sounds great. One more question. Somebody is wondering here, how much have you reduced CO2 emissions from 2012 when you started?
We have reduced with the climate plan. I think it's 54% of the CO2 emission as it is right now. We expect that to go a bit higher next year because our latest biomass fuel combined heat and power plant is now ready and fully running, and that will increase the reductions as well. We're pretty sure we will go above 80% over the next years, and then it's the last 20% we need to find the solutions for. But 54. 54, that sounds quite good. But but again, 4 years left. So. Yeah, 4 years left. Yeah, you speed up. And we all speed up, of course. Thank you, Klaus, for sharing your experiences in this very important work. We are coming after you. Have a very nice day in Copenhagen. Thank you. And enjoy the event. Bye bye. Bye. Seuraavaksi alamme valmistautua tämän tilaisuuden loppuhuipennukseen, nimittäin keskusteluun, johon osallistuvat muun muassa elinkeinoministeri Mika Lintilä. Ennen sitä on kuitenkin syytä pitää pieni tauko. Jatkamme suoraa lähetystä täältä studiolta aivan tuota pikaa. Tervetuloa takaisin Kaupunkien aika-tapahtumaan. Kuten tuossa jo aiemmin kuulimme, kuusi-aikastrategian tärkein elementti on ollut yhteistyö ja yhdessä tekeminen. Mukana olevat kaupungit, yritykset ja tutkimusorganisaatiot asukkaita unohtamatta ovat tehneet aivan uudenlaista yhteistyötä. Tähän mennessä hankkeita on ollut jo 60 ja ennen kuin menemme tämän aamupäivän loppuhuipennukseen, saamme nähdä maistiaisia siitä, mitä kaikkea projekteissa on tehty. Yhteistyöllä ja deadlineilla saa vaikka mitä aikaiseksi. Upeita lukuja saavutettu ehdottomasti tässä strategiassa. Muistuttaisin, että kuusi-aika-hankkeita on edelleen vielä käynnissä. Jos haluat tutustua kuusi-aika-tuloksiin tarkemmin, niitä löytyy kuusi-aika-strategian loppujulkaisusta nimeltä Kaupunkien aika ja kuusi-aika-sivuilta. Mutta nyt on keskustelun aika. Korona kurittaa ja ilmastonmuutos tietenkin huolestuttaa. Miten kriisi käännetään mahdollisuudeksi? Lämpimästi tervetuloa elinkeinoministeri Mika Lintilä, Sitran yliasiamies Jyrki Katainen, Oulun kaupunginjohtaja Päivi Laajala, Espoon kaupunginjohtaja Jukka Mäkelä sekä Vantaan kaupunginjohtaja Ritva Viljanen. Huomenta, hyvää aamupäivää teille kaikille. Kiitoksia. Huomenta. Hyvää aamupäivää. Aamupäivää. Olette kaikki linjoilla. Hienoa. Mennyt vuosi on tietysti ollut kaupungeille ja meille kaikille hyvin rankka. Ja nyt aloittaisin esittämällä kysymyksen kaikille kaupunginjohtajille, jotka on nyt tässä läsnä. Millainen tilanne kaupungeissa on nyt reilu vuosi globaalin pandemiakriisin puhkeamisen jälkeen? Aloitetaan vaikka sieltä Oulusta. Päivi, ole Kiitoksia. Toivottavasti ääneni kuuluu, mutta kuuluu hyvin. Oulussa nyt tällä hetkellä ollaan
perustasolla koronan osalta, eli olemme rauhallisessa tilanteessa. Meillähän lähiopetus on toiminut toisessa asteessa ja perusopetuksessa, ja ensi viikolla on suunnitteilla, että me rajoituksia ja suosituksia maltillisesti suunnitellusti voidaan avata. Ja siirrymme ensi viikolla sitten 10 henkilön kokousrajoituksiin, eli yksityiset tilaisuudetkin mukaan huomioon ottaen. Ja meillä ilmaantuvuus on koronan osalta nyt alle 20, ja väestöstä on ensimmäisen rokotteen saanut 12,6%, eli se on 26 000 asukasta. Oulussahan on 207 000 asukasta reilu tällä hetkellä. Tästä huolimatta Oulu on kasvanut koko ajan. Meillä on vajaa 2000 henkilöä kasvanut viime vuonna, ja lapsiakin syntyi yli 2000 ja lasten syntyvyys kasvoi. Eli viime vuonna syntyi 70 lasta enemmän kuin aikaisempana vuonna, ja todennäköisesti tämä syntyvyyden kasvu näyttää edelleen jatkuvan. Kaupunki teki viime vuonna ylijäämäisen tilinpäätöksen niin kuin monet kaupungit, ja siinä vaikutti tämä valtion talouden tuki, mikä saatiin koronaan liittyen, mutta tämän vuoden talousarvio on meillä alijäämäinen. Mutta Oulussa työttömyys nousi koronan myötä, me ollaan nyt 14,5%, eli ollaan maltillisella tasolla muihin suuriin kaupunkeihin verrattuna. ICT-alalla meillä on merkittävä työvoimapula edelleen, liikevaihto on kasvanut erityisesti rakentamisessa, mutta teollisuuden eri toimialoilla on liiketoiminta kääntynyt kasvuun, ja heikko on kehitys majoitus- ravitsemustoiminnassa, kotitalouksien palveluissa, kuljetus- ja varastotoimialalla. Mutta informaatio- ja viestintäalalla liiketoiminnan kasvu on edellisvuodesta jatkunut. Ja täällä, niin kuin monissa kunnissa, on tehty massiivinen digiloikka. Yrityksissä on myös etävalmennukset, koulutukset käynnissä ja opetuksessa tehty mahtava digiloikka. Vientitoiminta on edistetty uusin etäyhteyksiä hyödyntäen uusin keinoin. Ja Oulun kaupunki, tietysti nämä luontoasiat ovat korostuneet viime aikoina, niin Oulun kaupunki ja Koneen säätiö ovat luovuttaneet yhdessä Sanginjoen ulkometsän metsähallitukselle, ja tavoitteena, että saadaan uusi kansallispuisto. Tässä nopeasti meidän viimeisimmät kuulumiset. Kiitos. Kuulostaa siltä, että Oululla menee aika hyvin pandemiasta huolimatta. Siellä on kasvua monella alalla, vaikka tietysti matkailu kärsii totta kai ja hotelli- ja majoitustoiminta tietenkin myös. Mutta ja lapsiakin syntyy lisää. Oululla menee kovaa. Meneekö Espoolla kovaa, Jukka Mäkelä? No kyllä, Espoon kasvutarina jatkuu, että mä olen monesti kertonut, että kun olen Espoosta kotoisin, Jukka Tapiomäkelä Tapio Tapiolasta, niin minun elinien aikana niin Espoon väkiluku on yli 10-kertaistunut. Ja edelleenkin se kasvu jatkuu vahvana. Ja erityisesti meillä on semmoinen pyrkimys, että tämän koronan jälkeen niin pitää heti päästä tähän kasvuun kiinni sekä Espoossa että koko Suomessa. Mutta jos ajatellaan tätä tilannetta, niin kyllä mennyt vuosi on ollut koronan torjuntaa ja edelleenkin se on sitä, että tilanne on nyt rauhallisempi ja taitaa tämä ilmaantuvuusluku, mitä aina käytetään 14 vuorokauden osalta, niin Espoossa painua hieman alle 200, mutta se on edelleenkin liian korkealla ja edelleenkin meillä on kaikki toimenpiteet käytössä tämän koronan torjuntaan, ja jos mä ajattelen sitä, miten kaupunki on tässä tilanteessa pärjännyt, niin kaupunki on koko tämän vuoden kyllä säilyttänyt toimintakykynsä erinomaisesti koronan torjunnassa. Et meidän riskiarviossa tämän toimintakyvyn osalta niin kaikki laatikot on ollut vihreällä, ja itse asiassa tässäkin yhteydessä niin haluaisin kiittää sekä kaupungin henkilöstöä että asukkaita, mutta myöskin yhdistyksiä ja yrityksiä ikään kuin siitä työstä, mitä koronan torjumisessa on tehty, että kaikki toimijat on ollut minun mielestä hereillä ja korona on torjuttu. Ja me ollaan opittu sellainen asia, että me Espoossa mielellään sanotaan, että kaikissa niissä asioissa me onnistutaan, mihin me saadaan meidän asukkaat, yhteisöt ja yritykset mukaan, niin erityisesti se pätee
tämän tyyppisissä asioissa kuin koronan torjunnassa. Et me onnistutaan siinä, että jos me saadaan meidän ihmiset ja yhteisöt ja yritykset mukaan, ja korona on nimenomaan semmoinen asia, että sitä torjutaan yhteistyöllä. Samalla tavalla me... Tämä on sellainen asia, joka on noussut monesti tämän aamupäivän aikana esille, juuri se, että asukkaat pitää saada mukaan tähän toimintaan, ja tähän tartutaan vielä lisää. Annetaan seuraavaksi, kiitoksia Jukka Mäkelä, seuraavaksi puheenvuoro siirretään katseet Vantaalle. Ritva Viljanen, miten Vantaalla on pärjätty pandemian keskellä? No kyllähän tämä kaupungit on, ja varsinkin pääkaupunkiseutu on ottanut kovimman koronaiskun vastaan, ja meillä on ollut täällä koko pääkaupunkiseudulla pisimmät ja tiukimmat koronarajoitukset. Siinä mielessä mä olen kyllä iloinen siitä, että vantaalaiset on jaksanut näin hyvin, ja kun on meilläkin, me oltiin tuossa 4 viikkoa sitten, niin Suomen huonoimmat luvut, siinä yhdessä ollaan nyt vantaalaisten kanssa tsempattu niin, että meillä on ilmaantuvuus tällä hetkellä, se on 320, kun se oli melkein 500 ja 4 viikkoa ilmaantuvuus laskee, mistä me ollaan tietysti todella toiveikkaita ja kertoo siitä, että ihmiset jaksavat ja ottaneet tosiaan nämä rajoitukset tosissaan. Mutta kyllähän tämä korona on ollut sillä tavalla horjuttanut niin tuollaista kaupungin perusideaa. Kaupungit on ihmisten kohtaamispaikkoja, ne on tämmöisiä kohtaamisen ja dialogisuuden keskuksia. Ja nyt kun juuri tätä ei saa tehdä, niin tämä on ollut outo ilmiö kaupungille. Mutta kaupungit on kuitenkin, julkinen hallinto on näistä rajoituksista huolimatta ollut yllättävän toimintakykyinen. Et me ollaan kyetty kuitenkin etäyhteyksin ja tehty valtava digiloikka, muutettu palvelut digitaaliseksi etäpalveluiksi ja pärjätty varsin hyvin. Kaupungin taloudellehan tämä on ollut myöskin isku. Käytännössähän tässä kävi niin, että me tehtiin historian huonoin tulos, mutta historian paras tilipäätös. Eli me ollaan tietenkin iloisia siitä, että valtio tuki niitä, mutta se ei saa sumentaa sitä näkymää. Suuret kaupungit on kyllä, kun meidän suurin tulolähde, verotulot ovat pienentyneet, maksutulot pienentyneet, ja varsinkin Vantaallahan tämä on pistänyt lähes nollatilaan tuon lentokenttäympäristö, joka on Suomen toiseksi suurin yritysalue, niin se todella tietenkin näkyy myöskin meidän tuloksissa. Eli elinkeinotoimintaan, niin meillä on teollisuus, vähittäiskauppa, kodinliikkeet, ne on pärjänneet hyvin, mutta sitten lentoasemaan kytkeytyvä toiminta, matkailu ja monet palvelut, kulttuuritoiminta on kärsinyt tästä tilanteesta todella paljon. Meidän työttömyysprosentti on tällä hetkellä lähes 15. Meillä oli yksi suurten kaupunkien parhaita työllisyystilanteita tuossa vielä vuosi sitten, mutta nyt ollaan 6 heikommalla tasolla. Mutta kyllä Vantaa on edelleen vetovoimainen. Espoon kaupunginjohtaja Jukan kanssa niin molemmat sanotaan, että ollaan Suomen kovimmin kasvavia kaupunkeja. Ja nyt taitaa olla niin, että viime vuodet mä olen ollut oikeassa. Eli Vantaa ottaa vastaan tällä hetkellä Suomen suhteellisinta suurinta muuttoliikettä. Meille koronasta huolimatta meillä muutti melkein 4000 ihmistä. Sitä edellisinä vuosina se muuttoliike on ollut 5500. Ja rakentaminen pikkusen hidastui, mutta kuitenkin meille valmistui noin 3000 uutta asuntoa kuitenkin. Kuulostaa eli hienolta. Kaupunki jatkaa elämäänsä. Joo, kuulostaa hienolta. Teillä menee kaikilla mun mielestä suhteellisen hyvin, vaikka tilanne on tosi kummallinen ja vaikea tietenkin kaikille. Herää kysymys, että voiko teidän mielestänne, ihan lyhyet vastaukset ennen kuin mennään eteenpäin, niin voiko tätä pandemiakriisiä teidän mielestänne hyödyntää innovaatiotoiminnassa? Onko teillä herännyt jotain tai noussut jotain tämmöisiä uusia innovaatioita? Kuka haluaa aloittaa? No, ehkä voisi heti todeta, että minusta voi, ja siinä on vähän sama sääntö kuin tässä koko kutosaika logiikassa, että semmoiset asiat, millä sä voit auttaa itseäsi ja omaa kaupunkiasi ja kaupunkilaisten asemaa, niin ne on myöskin hyviä ratkaisuja muille, eli ne pystyy skaalaamaan. Ja sen takia on pitänyt tosi tärkeänä sitä, että meillä on ollut esimerkiksi kaupunkien kesken
sekä pääkaupunkiseudulla että kutoskaupunkien kanssa, niin viikoittain me ollaan muodostettu yhteistä tilannekuvaa ja hyödynnetty niitä hyviä käytäntöjä, mitä muissa kaupungeissa on tehty koronan torjumisen myötä. Ja sama pätee kaikkiin asioihin, että kyllä tässä on hyviä mahdollisuuksia. Ritvalla oli puheenvuoro ja sen jälkeen Päivi. Joo, silloin tässähän tämä kriisi vertaantuu kauhean paljon tähän 90-luvun lamaan. Ja silloinhan syntyi valtavasti innovaatioita. Mä muistan vieläkin sen ajan, kun me oltiin niinku ihan tapinoissa niistä kaikista uusista sovelluksista. Ja nythän me tehdään mun mielestä toinen samanlainen digiloikka. Eli me ollaan niinku tajuttu, että Vantaan etäpalvelut, jotkut ovat jopa suositumpia kuin ne normaalipalvelut. Esimerkiksi meidän virtuaalinen asukastilaisuus, niin meillä on ihan valtava yleisömenestys. Mutta toisenlainen yleisö kyllä. Me tavoitettiin nyt uudenlainen yleisö, koska meidän keski-ikä oli selkeästi nuorempi kuin meidän perinteisissä asukatilaisuuksissa. Meidän vanhusten niissä jumpparyhmissä on ollut 25 ihmistä niin kuin normaalisti. Nyt meillä on 2000 ihmistä jumppatuokiossa, kun ne on virtuaalisesti johdettuja. Eli tämä on mieletön juttu, tämä digiloikka, mikä me ollaan tehty. Sitten toinen on, mistä Jukka tässä mainitsi, niin me ollaan tehty enemmän yhteistyötä kuin koskaan ennen. Sekä kotimaisesti että kansainvälisesti. Tämä on hirveän tärkeä asia. Se on niin helppo, se vie niin paljon aikaa. Sitten kolmas juttu, mikä on tässä, että sit vaikka tuo lentoliikenne ja matkailu meni polvilleen, niin tippui tosiaan lentoliikenne lähes nollaan edelleenkin. Meillä siis tulee 700 ihmistä päivässä, kun meillä normaalisti tulee 60 000 matkailijaa Suomeen päivässä Helsinki-Vantaalla. Niin me aiotaan nousta siitä, ei keinolla millä hyvänsä, vaan entistä kestävämpinä. Eli kaikki lentokenttätoimijat, yli 30 toimijaa julkisti Euroopan unioniin liittymisen tämän Green Deal-sopimuksen tästä lentokenttäalueesta, eli teki ilmastositoumuksen, joka on meidän käsityksen mukaan lentokenttäympäristöissä aivan maailmanlaajuisesti aivan ainutlaatuinen. Eli me tehtiin tuossa vihreät tavoitteet, että tästä kriisistä noustaan entistä vihreämpinä, entistä kestävämpinä. Hienoa. Kuulostaa tosi hyvältä. Hei, tähän väliin sellainen kommentti. Mä tiedän, että teillä on paljon kerrottavaa ja tiedän, että teillä kaupungeissa tehdään tosi paljon töitä näiden asioiden eteen, mutta jotta me ehdittäisiin käydä kaikki asiat läpi, niin pikkusen pyytäisin tiivistämään ja annetaan puheenvuoro Oulun Päiville. Miten kriisiä on hyödynnetty innovaatiotoiminnassa siellä? No, Oulun alueella terveys- ja biotieteiden yritykset ovat rohkeasti reagoineet tähän tilanteeseen ja ne ovat tehneet uusia innovaatioita, jotka tukevat terveydenhuoltojärjestelmiä ja parantavat potilashoitoa. Ja tämmöiset etätyökalut ja etädiagnostiikka sekä terveydenhuollon virtuaalisesti käyttöön otetut välineet on otettu tässä kyllä hyvin huomioon. Ja yritykset on reagoineet myös nopeasti ja muuttaneet toimintamalliaan ja tuotteitaan, ja esimerkiksi suojavälineitä valmistavia yrityksiäkin on tullut Ouluun. Tämä kyberturvallisuus on noussut hyvin ajankohtaiseksi niin kansainvälisesti kuin kansallisesti kuin paikallisesti, ja tämmöinen innovaatiotoiminta on niin kuin arkipäivää enemmän kuin aikaisemmin. Oulussa on erityisesti tätä vahvaa digitaalisen terveyden yrityskeskittymää, tätä yritystoimintaa, yhteistyötoimintaa, ja siinä mukana ovat koulut, oppilaitokset, tutkimuslaitokset ja poikkitieteellinen tämmöinen yliopistotutkimusopetustyö. Ja yksi kokonaisuus Oulussa on sosiaali- ja terveydenhuollon tutkimus, testaus, koulutus, innovaatio- ja kehitystoiminnan keskittymä. Me puhutaan OUSTERista, ja se on yksi näistä elpymishankkeista, liittyy tähän tulevaisuuden sairaalaan, joka täällä rakennetaan. Eli ehkä mä nostaisin tämmöisen uuden innovaatiotoiminnan ja yhdyn kyllä noihin kollegoihin edellisissä puheenvuoroissa. Kuulostaa hienolta. Oulussa tosiaan innovoidaan ja Ouluhan on myös tunnettu kaupunki siitä. Hei, otetaan sitten yläkerta mukaan. Siellä hallituksen edustaja odottaa Mika Lintilä, ministeri. Miten valtio tukee kaupunkien innovaatiotoimintaa? Jos ajatellaan näitä kaikkia asioita, mitä kaupungissa nyt Oulussa, Espoossa ja Vantaalla on tehty. Joo, kiitoksia. Ja
Täytyy myöntää, että mulla pikkasen nyt lyö aikataulun paine päälle, täältä on vähän myöhässä. Mutta oli kiva kuulla, että kaupungilla menee hyvin ja niin se on hieno asia. Se, että miten on tuettu, niin tietysti yksi keskeinen on ollut sitten EU-rakennerahastovarat ja niiden kautta tuleva esimerkiksi niin kuin tämä nyt on tämä 6 aika strategia, mutta kyllä se varmaan suurin osa on tällainen valtion ja kaupunkien yhteinen ekosysteemien kehittäminen, joka on entistä enemmän noussut rooliin ja tulee nousta. Ja se on tietysti seuraavallakin kaudella, rakennerahastokaudella, nythän Itä-Suomi, Pohjois-Suomi on ollut niitä, jotka on ollut hyvin vahvasti kiinni rakennerahaston rahoissa. Seuraavalla kaudella kaikissa maakunnissa ne rahat tulee kasvamaan. Pitäisi ihan lähiviikkoina tehdä lopullinen päätös niistä. Sitten tietysti se, että kyllähän meidän kaupungit on entistä enemmän kansainvälistyviä, niin siinä tämä horisonttiohjelma on hyvin keskeisessä roolissa. Me muuten lanseerataan horisonttiohjelma maanantaina kello 14, että kannattaa olla silloin kanavalla. Ja siinä kyllä sen rahoituksen hakeminen sitä kautta on hyvinkin merkittävässä roolissa. Mutta se, niin kuin sanoin, näiden kasvuekosysteemien, yleensä ekosysteemien rakentaminen on hyvin keskeinen. Jos me nyt ajatellaan tuolla Mäkelän Espoossa joku Smart Otaniemi on hyvä esimerkki siitä. Tai me puhutaan usein Vaasa energiapuolesta. Et meillä on näitä olemassa ja näiden rooli tulee ehdottomasti kasvaan tässä matkan varrella. Business Finland on tietysti se paikka, joka on se keskeinen rahoittaja myös. Business Finland pystyy rahoittamaan myös kaupunkeja nimenomaan valmisteluvaiheessa. Itse hankinnassahan ei pysty sitten, mutta siinä valmisteluvaiheessa. Mutta sitten jos katsotaan iso kuva, meillä 4 suurimman, mä sen tarkistin, 4 suurimman kaupungin TKI-osuus on 76%. Ja jos otetaan 16 yliopistokaupunkia, niin se on 93%. Eli käytännössä se, että kun me pystytään TKI-rahoitusta lisään, tuli se sitten Business Finlandin, akatemian, yliopistojen kautta, niin se nostaa silloin ilman muuta tätä kokonaispanosta. Näinhän se on. Kiitoksia kommentista, ministeri Mika Lintilä. Ja totuushan on se, että pakko on erittäin hyvä motivaattori. Tällä pandemialla tietysti tämä on ihan täys katastrofi maailmanlaajuisesti, mutta sillä ollaan lisätty tätä yhteistyötä, ollaan lisätty ekosysteemin kehittämistä ja tehty digiloikkia, niin kuin tässä kuulimme. Ja siitä kannattaa nyt tietenkin ottaa kaikki irti. Toinen kaupungeille erittäin akuutti kriisi liittyy tietenkin ilmastonmuutokseen. Kaupungit ovat etujoukoissa hakemassa käytännön ratkaisuja kriisiin. Seuraavaksi kysymys Jyrki Kataiselle Sitraan. Miten suomalaiset kaupungit ovat tässä onnistuneet verrattaessa esimerkiksi muihin kaupunkeihin Euroopassa? Miten Suomesta sun mielestä pitäisi tehdä ilmastokriisin ratkaisujen mallimaa? Suomalaiset kunnat, kiitoksia kysymyksestä. Suomalaiset kunnat ovat olleet tosi ketteriä, niin kuin historiakin osoittaa. Meillä on hyviä esimerkkejä, esimerkiksi Vaasa ja Turku ovat ilmoittaneet olevansa hiilineutraaleita 2030, Lahti ja Joensuu hiilineutraaleita jopa 2025. Lahdessa on upea innovaatio, henkilökohtainen päästökauppa. Se ei ole bisnestä vielä, mutta hyvä alku. Eli kaupungeissa on tapahtunut paljon. Ja se, mikä on kaikkein olennaisinta ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi, on se, että kaupungeissa voidaan kytkeä ilmastonmuutoksen torjunta talouteen, yrittäjyyteen, yritystoimintaan ja bisnekseen. Koska ilman bisnestä, ilman että talous on kytkeytynyt systeemisesti tämän haasteen taklaamiseen, niin me ei pärjätä. Me ei saada niitä tavoitteita aikaiseksi ja sitten toisaalta voi käydä niin, että tämän tärkeän tavoitteen saavuttamista tulee vain laskuja.
Eli kunnat ovat aivan olennaisia. Esimerkiksi julkiset hankinnat, niiden suuntaaminen uusiin innovaatioihin tai kestävään kehitykseen on yksi työväline. Kuulostaa hienolta. Palataan sitten kaupunkien pariin. Mitäs mieltä te olette? Millaista ennakointityötä te teette kaupungeissa, jos ajatellaan tätä muutosjoustavuuden ja proaktiivisuuden ylläpitämistä? Jos vaikka sieltä Ritva aloittaisi. Joo, mä voin aloittaa. No ensinnäkin tietenkin meillä on kokeilukulttuuri jo ihan meidän kaupunkistrategiassa, että lähdetään rohkeasti kokeilemaan erilaisia asioita ja sitten tehdään aktiivisesti hanketoimintaa, pyritään uusiin hankkeisiin mukaan. Meillä on myöskin tällainen toimintaympäristön online-seuranta, meillä on semmoinen laaja tietojärjestelmä Kompassi, jolla seurataan niin kuin meidän toimintaympäristön kehitystä. Meillä on myöskin minusta myös pandemia opetti meille paljon. Eli siinä on tehty koko ajan skenaarioita, vaihtoehtoja, päiväkohtaista tilannekuvaa ja tämmöinen tiedolla johtaminen on kyllä mun mielestä tässä myöskin vahvistunut. Ja viimeiseksi vielä sanon esimerkin siitä, että meillä on tiedeaamuja. Eli me kutsutaan alan tutkijoita, heidän viimeisiä kaupunkeja koskevia tutkimustuloksia ja kuunnellaan yhdessä porukan kanssa niitä ja pyritään näin lisäämään meidän omaa oppimista. Kiitos. Tämä kuulostaa muuten kiinnostavalta. Täällä kysyttiinkin itse asiassa yleisöstä, että kuinka kuusaikakaupungit edistävät jatkossa yhteistyötä korkeakoulujen, yritysten ja kuntalaisten kanssa kansallisten innovaatio- ja kokeiluympäristövisioiden toteutumista. Ja tämähän on tavallaan vastaus myös siihen, eikö niin, että yksi keino. Mutta siellä oli Päivillä oli myös käsi pystyssä. Kiitos. Joo, oikeastaan vastaan tuohon yleisökysymykseen, että Oulussa on tämmöinen pitkä perinne. Me puhutaan Oulu Innovation Allianceista, eli siinä on mukana yliopisto, ammattikorkeakoulu, ammattiopisto, VTT, Lukes, Luonnonvarakeskus, Teknopolis ja sairaanhoitopiiri ja kaupunki. Ja me yhdessä on tehty esimerkiksi näistä elpymishankkeita ja sitten erilaisia tutkimus- ja kehittämishankkeita. Mutta tähän varsinaiseen muutosjoustavuuteen, niin Pohjois-Pohjanmaalla tehdään tilannekuvaa koko maakunnan osalta, mitä tämä tarkoittaa elinkeinoelämälle, yritystoiminnalle, työttömyydelle ja työvoiman saatavuudelle, mutta sitten Oulun kaupunkiseudulla tehdään tilannekuvaa 2030 plus, ja siinä nämä maankäyttö, asuminen ja liikenne on erityisesti keskiössä. Ja työllisyyden kuntakokeiluhan on käynnistynyt meidän kaupunkiseudulla, kuten kollegoidenkin kaupunkiseuduilla. Ja tietysti kun uusi valtuusto nyt järjestäytyy, niin sitten kaupunkistrategiat päivitetään ja jokaisen talousarvion laadinnan yhteydessä niin päivitetään sitten nämä toimintaympäristöanalyysitiedot. Ja kyllä me seurataan Suomen valtion ja EUn linjauksia ja maailmanpolitiikan tilannetta ja sitten erilaisia barometreja ja Suomen Pankin analyysejä, että kyllä tämä tällainen niin kuin proaktiivisuuden ylläpito vaatii myös koko ajan sen toimintaympäristön ja ihan kansallisen ja kansainvälisen tilanteen analyysiä. Näinhän se on. Täällä on yleisöstä kommentoidaan, että meidän poliittisesti valittujen päättäjien pitäisi varmaan havahtua siihen, että kaupunkien rooli muuttuu siitä, mitä se on ollut. Ja hän kysyy, että mikähän on lähivuosina ja vuosikymmeninä kaupunkien rooli yhteiskunnallisia palveluja tuottavana ja kehitystä kumppanuustoiminnalla vauhdittavana yhteiskunnan perusrakenteina. Mitäs Jukka vastaa tähän? No, vastaan tähän ja itse asiassa samalla siihen ensimmäiseen kysymykseen, että kyllä kaupunkien rooli korostuu tämän kestävän kehityksen agendan toimeenpanossa. Koskee se sitten palveluja, palveluiden järjestämistä tai tätä infran kehittämistä, että ne kaikki pitää tehdä entistä kestävämmin. Et kasvukaupunki on automaattisesti ikään kuin edelläkävijä kaupunki, että meidän mielestä pitää aina, kun uusia palveluita järjestetään ja uutta infraa rakennetaan, niin hakea parhaat esimerkit maailmalta tai Suomesta, että millä sitten sitä tehdään aikaisempaa kestävämmin. Ja tässä on niin kun se yhteistyö korostuu, että niin kun
Jyrki Katainen totesi, niin ratkaisevan tärkeää on se, että kuinka onnistutaan se yhteistyö tekemään kaupunkien, yritysten ja yliopistojen ja tutkimuslaitosten yhteistyönä. Että niistä syntyy ikään kuin hyviä ja kestäviä ratkaisuja ja tämä yhteistyö on koko Suomessa ikään kuin sellainen voimavara, mitä pitäisi hyödyntää. Et meillä on juuri nyt käynnissä tämmöinen Restart Espoo-hanke, missä yhdessä VTT:n kanssa tutkitaan sitä, että miten tiedolla ja vaikuttavuudella voitaisiin päästä paremmin koronasta kasvuun. Ja minun mielestä siinä on koko Suomelle erinomainen paikka vallottaa maailmaa, saada suomalainen kädenjälki niin kuin näkyviin, erityisesti tieto- ja osaamisintensiivisissä yrityksissä, työpaikoissa ja toiminnoissa tämän kestävän kehityksen agendalla. Näen, että meillä on siinä erinomaisia mahdollisuuksia ja niin kuin ministeri Lintilä mainitsi vaikkapa tämän Smart Otaniemen yhtenä esimerkkinä, niin meillä on paljon hyviä esimerkkejä Suomessa, millä me voitaisiin globaalisti edistää tätä kestävyyttä ja siinä mä näen, että meillä olisi erinomaiset mahdollisuudet valtion ja kaupunkien kumppanuudella niin auttaa suomalaista elinkeinoelämää. Näinhän se on. Heitetään pallo sinne yläkertaan ministeri Lintilälle. EUn Innovation Scoreboard 2020 mukaan länsinaapurimme Ruotsi on Euroopan innovatiivisin maa ja Suomi heti perässä kakkosena. Se kuulostaa erittäin huolestuttavalta tietenkin, koska Suomen pitää aina voittaa Ruotsi. Mutta miten voisimme nousta ykköseksi ja päihittää Ruotsi tässä asiassa, Lintilä? Kyllähän toi kuulostaa niin hyvin epäilyttävälle, että Ruotsi olisi parempi kuin me, mutta jos nyt otetaan tämmöinen ihan hypoteettinen oletus, että toi tutkimus pitäisi jopa paikkansa, joo, kyllä me ollaan vähän sellainen tasainen suorittaja. Se on ehkä semmoinen, joka mun mielestä kuvastaa Suomea tässä. Ja sitten siellä on selkeästi 3 asiaa, jotka nousee. Siellä on kasvuyritykset, siellä on sitten yritysten investoinnit ja sitten on TKI ja vielä laajemmin oikeastaan, mitä kaupunginjohtaja Mäkeläkin tuossa sanoi, TKI-yhteistyö. Ja nämä kasvuyritykset, sieltä tulee 2 selkeää ongelmatiikkaa, jota nyt pyritään korjaamaan. Ja täytyy sanoa, että tähän kokonaisuuteen niin mä oon hakenut sitten viisaammilta, joka ei tietysti mun tapauksessa on vaikeaa löytää semmoisia henkilöitä, niin apuja, eli on tämä Ala-Pietilä kasvutyöryhmä ja sitten oli Sipilän kotimaisen omistamisen ryhmä. Niin tuolla ensimmäisenä siellä tulee näissä kasvuyrityksissä vastaan rahoitus ja työvoima. Se rahoitus on yllättävän iso ja se kai, mikä tulee julkiseen keskusteluun, niin se on näiden meidän hyvien startuppien ulosmeno verrattain aikaisessa vaiheessa. Esimerkiksi näkyy selkeästi. Ja sitten on se osaavan työvoiman saaminen. Että täytyy olla sitten todella mielenkiintoinen esimerkiksi kvanttikoneen rakentaminen, että maailmalta halutaan tulla tekemään, mutta että kyllä tämä on selkeä yksi sellainen. No sitten täytyy sanoa veljille, joiden kanssa on molempien kanssa ollut parlamentissa ja kansallisessa samaan aikaan sama ongelma kuin silloin, kun te olitte. Eli kyllä nämä yritysten investoinnit, sanotaan tuottavuuden kasvuun, on edelleen ongelma meillä. Eli se perusinvestointitaso on jäänyt liian alhaiseksi sieltä finanssikriisistä lähtien. Ja se on selkeästi se yksi, missä me hävitään ruotsalaisille. Ja sitten on tämä innovaatio, TKI-toiminta. Mä nämä ekosysteemisopimukset nostasin siihen vahvasti. Ja sitten se, että mitä nyt haetaan, mä kannatan vahvasti sitä, että me tehdään se iso TKI-rahasto. Mä olen aina ollut vastustanut velkarahan käyttöä, mutta tässä poikkeuksellisessa tilanteessa mä olisin valmis lähteä siihen. Tiedätte, että Suomi saa tällä hetkellä miinusmerkkisenä lainaa, ja se, että niin me otettaisiin se iso TKI-rahasto,
joka sitten käytännössä syötä siihen vuoteen 2030 mennessä, niin se rahasto kuin se sen tuotto. Mutta siinä on se, että se toisi ennustettavuutta ja vakautta, kun me poliitikot onnettomat ollaan sellaisia pässinpäitä, että vaikka se tällä kaudella näyttää hyvällä, niin ensi kerralla, kun minä olen päätöstä tekemässä, niin on saattanut lapsen mieli muuttua. Niin me pystyttäisiin tätä kautta takamaan sellainen pitempi näkymä TKI-rahoitukseen, ja uskon, että tämä olisi tähän hyvä työkalu. Tämä kuulostaa... Mutta nyt mä joudun pyytää anteeksi, mä oon jo myöhässä, joka ei ole sinällänsä mitään ihmeellistä. Haluan toivottaa teille erittäin hyvää paneelin loppua ja älkää tapelko. Ei tapella, kiitoksia ministeri Lintilä erittäin hyvistä kommenteista ja hyvää päivänjatkoa sinne. Heippa ralla. Hei, mä heitän pallon tonne Jyrki Kataiselle. Kuulostiko tutulta tuo kuvaus ministeriltä? Sulla on kuitenkin aikamoista kokemusta takana päin. Kyllä. Ministeri Lintilä nosti esiin tämmöisiä vähän niin kuin rakenteellisia ongelmia. Suomihan on ollut vuosikausia T&K-panostuksissa, kiitos yritysten panostusten, maailman kärjessä. Nyt ei sitä enää olla. Ja ei kovin kaukana kylläkään, mutta se on Suomen elinehto. Mutta mä nostaisin 3 semmoista haasteita, jotka on kunnille aivan olennaisia ja samalla myös suomalaiselle yhteiskunnalle. Näitä voi kutsua vaikkapa nyt hiljaisiksi signaaleiksi tai mä sanon niitä pomminvarmoiksi kehityssuunniksi, joihin pitää löytää ratkaisut. Ensimmäinen on luontokato. Luontokato tulee ilmastonmuutoksen rinnalle samanlaisiksi haasteiksi. Eli tarkoittaa sitä, että eliöstölajit häviävät ihmisen toiminnan seurauksena. Ja se poikkeaa ilmastonmuutoksesta siinä, että se on monesti hyvin paikallinen ilmiö. Jos pölyttäjät häviää pääkaupunkiseudulta, niin kiinalaisia ei kannata syyttää, vaan se on meidän omaa aikaansaannosta. Ja siihen me tarvitsemme ratkaisuja, paikallisia ratkaisuja. Toinen on sitten demokratian ja osallisuuden haasteet. Meidän demokraattiset instituutiot ja osallistumisen mahdollisuudet on rakennettu analogiseen maailmaan. Ja nyt me elämme digitaalisessa maailmassa. Ja tämä vaatii uudelleen arviointia. Ja viimeinen on sitten datan hyödyntäminen. Eli kuinka me voimme edistää vaikkapa kuntapalvelujen kohdalla reaaliaikaisen talouden innovaatioita. Ja saada sitä kautta parempaa vaikuttavuutta, saavutettavuutta ja kustannustehokkuutta palveluihin. Ritva mainitsi tuossa muutamia aika kivoja esimerkkejä siitä, mitä Vantaalla on tehty. Eli nämä on semmoiset 3 Suomeakin muuttavaa takuvarmaa voimaa, joihin meidän pitää löytää ratkaisuja niin kunnissa kuin valtion tasolla. Täällä varmaan moni sekä täällä meidän paneelissa että siellä yleisössä tekee muistiinpanoja tiuhaan tahtiin. Hei, täältä tuli tämmöinen kommentti yleisöstä, että kuulostaa siltä, että tämä kuusi-aika-yhteistyö on päälle liimattua. Kukin kaupunki kehuu, mitä itse yksin tekee yritysten ja muiden paikallisten toimijoiden kanssa. Tämähän ei kuitenkaan ihan pidä paikkansa. Kertokaa vähän, että minkälaista yhteistyötä te olette tehneet. Kuka haluaa aloittaa? Sieltä vaikka Ritva. No mun mielestä tuossa tuli tässä insertissä niin hienosti esiin näitä, että tässä on ollut 4000 yritystä, 5000 työpaikkaa mukana ja ollaan yhdessä suunniteltu esimerkiksi viherkaajia ja kaupunkiliikennettä, tehty uusia tutkimuksia just tähän datan parempaan käyttöön. Eli tämä on ollut hieno minusta tämä kuusi-aika-hanke kaiken kaikkiaan. Nyt sitä jollain tavalla vähän heikennettiin, mutta me toivottaisiin, että tämän tyyppiselle kaupunkien tukemiselle löytyisi hallituksesta niin kuin enemmän tukea, mitä sitä tällä hetkellä saadaan. Eli jatkoa kaivataan ehdottomasti. Mitäs kollegat sanoo? Mä veikkaan, että ovat samaa mieltä. Tässä on vielä yksi lisäkysymys, joka vähän liittyy tähän näin. Investoivatko kaupungit onnistuneiden kokeiluiden reippaaseen skaalaamiseen? Mitäs te sanotte? Jukka, Päivi. No jos mä vastaan näihin molempiin yhtä aikaa, että siitä just kutosajassa on kysymys. Mä oon ollut monennäköisissä yhteistyöhankkeissa kuntien välillä ja valtion ja erilaisten kumppaneiden kanssa. Ja täytyy sanoa, että yleensä ne ei onnistu. Eli että niissä on paljon sellaista, tehdään yhteistyötä yhteistyön vuoksi. Ja tämä kutosaika on siitä poikkeus. Tässä se on ollut todellista. Ja että kun kutosaikaa laitettiin raiteilleen ikään kuin siinä alkuvaiheessa, niin
niin kiinnitettiin paljon huomiota siihen, että nyt pitää todellisesti puuttua asukkaiden ja asiakkaiden ja kuntalaisten niin kuin palveluihin asukas- ja asiakaslähtöisesti. Eli mietitään niitä, että miten se kaupunki pystyy oikeasti parantamaan sitä omien asukkaiden ja asiakkaiden palvelua, ja sitten yhteistyössä skaalataan ne palvelut ikään kuin laajemmille hartioille. Ja tätä kautta syntyi ikään kuin sellainen aito yhteistyö ja aito tekeminen, joka oikeasti palveli niitä asukkaita ja asiakkaita, ei pelkästään sitä pomojen yhteistyötä. Hyvä. Hei, nyt on tilanne se, että me ollaan jo pidennetty tätä keskustelua aika paljon ja aika alkaa ihan lopullisesti tulee seinä vastaan valitettavasti. Deadline on erittäin hyvä, nimittäin se pakottaa sanomaan tiiviisti asioita. Ja tähän loppuun vielä yleisöstä kysymys teille kaikille, joka liittyy tavallaan tähän, miten asukkaat saadaan mukaan tekemään, mistä Jukka sanoit äsken. Miten kaupunkiviljely saataisiin kaikkien asukkaiden harrastukseksi, miten kaupunkia voitaisiin tiivistää niin, ettei viheralue tuhoutuisi. Eli luonto, asukkaat mukaan tekemään. Miten Oulu? Hyvin lyhyet vastaukset. Oulu. No kiitos. Oulu on tämmöinen kuntaliitoskunta ja me ollaan pinta-alaltaan suurin monimuotoinen kaupunki, niin kyllähän täältä löytyy sitä, mitä luonnon ja tätä viihtymisen ja hyvinvoinnin ympärillä olevia alueita löytyy hyvin runsaasti, että niitä meidän pitää pystyä vain hyödyntämään. Kiitos. Espoo ja Vantaa ovat myös vihreitä. Kun me tehtiin Espoo-tarinaa, niin me tehtiin sitä yhdessä. Me kysyttiin espoolaisilta, että mikä on tärkeää, niin ylivoimainen ykkönen on oman asuinalueen lähiluonto. Ja kun mä olen Jukka Tapiomäkelä Tapiolan puutarhakaupungista, niin kyllä meille on tosi tärkeää, että jatkossakin tästä pidetään kiinni. Ja se, mitä Jyrki Katainen sanoi tästä luontokadosta, niin ainakin asukkaat ovat sitä mieltä, että se lähiluonto on erityisen tärkeää. Ja sitten vielä meillä on ihan sama. Ja meillä on sama juttu, että vaikka kaupunki kasvaa näin hurjasti, niin me ollaan päätetty, että me kasvetaan niin kuin sisälle päin, että enää ei rakenneta uusia asuinalueita, vaan tiivistetään nykyisiä ja pidetään kiinni siitä, että jokaisella vantaalaisella on 300 metriä enintään lähimpään luontokohteeseen. Ja tämä juttu on myöskin se, mistä ihmiset kaupungissa erityisesti rakastaa just sitä luonnonläheisyyttä, joka meillä säilytetään. Sen lisäksi, kun meillä kaavatehokkuus kasvaa, eli korkeus nousee, niin viherkatot vaaditaan myöskin tietyn kerrosmäärän jälkeen, että saadaan lisää sinne tiivistyvään kaupunkiin vihreyttä ja toki puistooloita. Ja me ollaan hirveän avoimia kaupunkiviljelyä sinne vaan viljelemään. Meillä tilaa riittää. Loppupuheenvuoro vielä Jyrki Kataiselle. Kuulostaako lupaavalta? Minusta kuulostaa lupaavalta. Kunnat ovat ketteriä, monesti paljon ketterimpiä kuin valtioiden hallitukset ja kunnat on niitä muutoksentekijöitä, jotka vastaavat näihin suurimpiin megatrendihaasteisiin. Hienoa. Suuret kiitokset Jyrki Katainen, Päivi Laajala, Jukka Mäkelä ja Ritva Viljanen. Kiitos. Kiitos. Kiitos ja paljon. Hyvää kevättä kaikille. Samoin sinne. Hei hei. Bye. Takana on siis tuhtipaketti, timanttista tietoa kaupunkien kehityksestä ja tulevaisuuden näkymistä. Paljon on vielä tehtävää, mutta mahtavaa, että näin paljon on jo saatu aikaiseksi. Ja kuten tässä ollaan moneen kertaan toistettu, yhteistyö on se avainsana. Lämpimästi tervetuloa takaisin, Harri Paananen. Mitä jäi erityisesti sinulla mieleen? No mä tein hirveän kasan muistiinpanoja, niin kuin varmaan kaikki muutkin, mutta jos yksi asia pitäisi mainita, että heti avauspuheenvuorossa Stefan Hyttvorff puhui sukupolvi Z:stä ja Alfasta, ja mä opin tänään, että mun tytär kuuluu tähän Alfaan, en ollut kuullut tätä aikaisemmin, mutta mietin sitä taaperoja, että hänen harteille laitettiin tässä nyt aika paljon odotuksia, että pitäisi olla seuraava suuri sukupolvi, joka niin kuin pelastaa maailman. Niin sanoisin, että kyllä meillä olisi aika iso vastuu tässä, ollaan sitten suuria ikäluokkia tai Xää tai vanhempi milleniaali niin kuin itse, niin pistää se pöytä valmiiksi heille. Niin. Et ei voida odottaa pitkään, vaan se työ on tehtävä kaupungeissa nyt. Ja siinä mielessä tosi ilolla kuuntelin sitäkin, mitä esimerkiksi ministeri Lintilä sanoi, että täällä alettaisiin todella panostaa sen pitkän
tähtäimen TKI-toimintaa, että näitä ratkaisuja saadaan nopeasti käyttöön. Kyllä, koska muutenhan se aina tasaisin välein katkeaa ja sitten tulee uudet ihmiset ajamaan omia asioitaan. Nimenomaan. Hei, mitä sä haluaisit vielä nostaa esille tulevaisuutta ajatellen? Joo, no tuossa Katainen ansiokkaasti mainitsi tämän luontokadon ja lajikadon. Ja tämä on tärkeää, koska kuusajassakin me puhutaan tosi paljon melkein yhtä suuruusmerkillä niin ilmastotavoitteista ja niin kuin ekologisesta kestävyydestä, mutta sehän on paljon muutakin. Se on tämä lajikatoasia ja se on resurssiniukkuus. Ja se tarkoittaa, että meillä on paljon muitakin areenoita, missä näitä, kuten yksi puhujista sanoi, niin vaikeita päätöksiä on tehtävänä. Niin nämä vaikeat päätökset muodostuu huomattavasti vähemmän vaikeiksi, mikäli kuten meidän kaupunginjohtaja Jukka sanoi, niin otetaan kaupunkilaiset mukaan suunnittelemaan niitä muutoksia ja sitten, kuten Katainen mainitsi, niin kytketään se talouden mekanismeihin. Eli sillä tavalla, että ne muutokset myös generoi uutta hyvinvointia ja uusia työpaikkoja. Näinhän se on. No jos sun pitäisi valita joku asia, johon pitäisi ryhtyä jo tänään, niin mikä se olisi? No ehkä se, että mainitsin tuossa sen resurssiniukkuuden, niin kaupungeilla on isot mahdollisuudet vaikuttaa kiertotalouden kehittymiseen ja sitä kautta siihen resurssiniukkuuden ankaruuteen. Eli Kuusajassakin oli tosi hyviä lähtöjä tähän, niin jatketaan sitä työtä niin kuin yhä kovemmalla intensiteetillä. Kuulostaa erittäin hyvältä. Kiitos Harri Paananen ja kiitos yleisölle sinne ruudun taakse. Mahtavaa, että olette olleet niin aktiivisia. Siellä on todella paljon erilaisia kommentteja ja linkkejä on jaettu ja niin poispäin. Jatkakaa sitä ja jatketaan työtä yhdessä. Onnea matkaan teille kaikille ja kiitoksia minun puolestani. Hei hei!